Mä rynkaas kotiin, mä huudan taivaille, koko maailman painaa mut matkaa tee. Mä rynkaas kotiin, itkien mä meen, ei pysähdyttää sydän ennen kuin on perillä. Kumpikin kattoo toisia, että kumpi sanoo ensimmäinen. Sano sinä. Tämä on aina kiusallinen tämä alako, että miten tämä lähtee liikkeelle niin. tästä. Meidän pitäisi keksiä joku semmoinen aloitus. Niin pitäisi, se on itse asiassa tärkeintä. Melkein kaikissa, mitä sä teet tai puhut, aloitat, niin se ensimmäinen lause, se millä sä aloitat, niin se seti, niin se pitäisi olla nimenomaan aina se. No juhlajakso, meillähän on aina juhlajakso, pitäisikö me aina aloittaa juhlajaksolla? Kyllä, monesko jakso nyt? Tää on 9. jakso ja juhlajakso. Aika kova. Mehän juhlittaa niinku parillisia ja ei-parillisia jaksoja. Totta kai. Ja sitten kun piti aina esitellä, niin täällä puolen sohova istuu Rikyyli ja toisella puolen penkki ja meillä istuu Pake. Kyllä. Mistä on muuten tullut Pake-nimi? Tuo onko sulla aina kysymys. sanottu Pakeeksi? Ei, koska mun sisarukset sanoo mua Paukuksi. Paukku. Niin muuten onkin, joo. Niin, mä en tiedä mistä se Pake on tullut. Kun mä muistan, mä varmaan ehkä on yläasteen alussa seiskalla varmaan eka kerran niinku kuulu äijästä. Tai jos ei käytä kiekkoa pelaa Haapaveelle. Niin kyllä ainakin mitä mä muistan, niin aina on sanottu Pakeeksi. Joo, kyllä siis kaverit sanoo. Mä en kyllä tiedä. No se periaatteessa Paulus mulla sanoo, sisarukset sanoo mua vieläkin Paukuksi. Mutta kaverit sanoo aina Pakeiksi. Joo, se niin. on jännä. No se on muuten totta, että niin muuten sanoo Paukuksi. Mutta onhan se helppo Pauluksesta vääntää Pakeiksi. On. Se on kyllä sitten niin kuin... ne, jotka ei tunne mua ja sanoo lempinimellä, niin sanoo aina Pale. Pale? Niin. Okei. Sitten kun ne tuntee mut, niin sitten nekin vaihtaa Pakeiksi. Toki on aika jännä, miten niitä lempinimiä tulee. Niitähän vaan tulee. Niin onkin. Sitä ei niinku pysty määrittämään. Arvaa, mistä Rikyyli tulee. Riku Ylimäki ja se osuu Ilkeen. No se itse asiassa tulee täysin siitä. Joo. Ja se on vaan niinku, mä joskus kun tein Instagramia, niin mulla oli Rikyyli se, mutta sitten se poistui se mun tili. Joo. Ja sitten en saanut kato uutta saman nimiksi, niin sitten se on ollut Riky.yli, eli Rikyyli. Rikyyli. Se on siitä tullut, mutta on mulla on kanssa lempinimiä ollut, niin Kukkoriku. Kukkoriku? Mistä tulee Kukkoriku? Kukkoriku tulee siitä, kun meillä oli kanoja, tai mulla oli kanoja. Niin, joo. No se oli ala-asteella. Joo. Ja varmaan moni sanoo mua vieläkin jotkut kaverit, niin sanoo Kukkorikuksi. Tai Kukkis. No ei, kyllä se enemmän ehkä oli Kukkoriku. Mulla tuli lavailla, mulla tuli vääpeli. Mistä vääpeli? Se tuli sekin oli vahinko, koska tuo Ali kuuli mun nimeä väärin. Niin, te voi Pauluksen kuulla vääpeliksi. En minä tiedä, miten se sai. Siis, se oli ihan niinku, totta kai ekoja päiviä. En minäkään muistanut kaikkien nimiä. Eihän niitä muistakaan. Ei. Se jossain vaiheessa sanoi, että vääpeli, tuu käymään. Sitten muut kuuli sen ja sitten se jäi. Sitten yhtäkkiä kaikki sanoi mua vääpeliksi. Niin, joka ei kehtääkään kysymässä sitä nimiä. Niin, ei mestari, vittikö mitä se mestari? Joo. Ja edelleenkin se porukka sanoo mua vääpeliksi. Okei, no se ei vaan jostakin tullut. Joo, ja se on hauska, kun mun tyttöystävä sisko sai ihan vähän aikaa sitten tietää vasta, että mä en oikeesti oo vääpeli. Siis mun sotilasarvo ei oo vääpeli. Se oli ihan pettynyt. Se on ollut sille, että tuo on kyllä kunnon miestä. No mä veikkaan, että jos sä oisit vääpeli, niin sä olisit varmasti kaikki aikojen nuorin vääpeli. No ei, me ennakko. No kyllähän. Mähän on kohta 30. No niin, mutta eikä nyt 30-vuotiaita vääpeleitä vielä. Eihän ne... Onko näin? Eikö vääpeli aika iso, aika siellä korkealla? No, ylikersantista seuraava tai jossain niin, siinä. no voi se ehkä olla. Kyllähän niinkö voi helposti olla. No vääpelihan on vähän semmonen, se on niinku rekka-autojen tämmönen niinku pöllikuski tai pullakuski. Mä taas en pidä vääpeleitä niinkään. Nehän on toimistorottia. Niinhän ne onkin siis siellä. Niin siis sitä mä just tarkoitankin, että mä... Niin. Että ne on niinku nimenomaan, ne ei niinku aja sillä isolla rekalla siellä. Niin, nehän vaan niinku kirjoroo siellä. Pummi alokkailta nuusku. Niin. Ainakin meidän vääpeli. Kyllä. Itellä tuohon nimiasia tuli vielä niin huikia, kun yhden kaverin nimi, uskalla varmaan sanoa huikia, ja Sami. Sen oikea nimi on Sami, mutta sitä sanottaa Muliksi. Okei. Ja se on niin pitkä tarina. Mulille terkkuja vaan sinne, jos kuuntelee. No, ja niin varmaan haettaa, mutta no siitä varmaan jostakin alun perin lähti, kun sillä sanottiin Sampaksi. Ja sitten
sitten oli jossain Samuli, niin sitten oli pelkkä se muli vaan, Joo. muli. Siinä se on ollut niin pitkään. Mistähän tulee, esimerkiksi, olikohan viime jaksossa puhuttiin stereomaikista, niin mistä tulee stereomaikki? Sitä en kyllä tiedä. Se on... No, tuo on niin outoa kyllä. Mä oon joskus itse asiassa kysynyt sen siltä, mutta en muista tarinaa. Sitten mä tunnen yhden kenttämestarin ja mä en tiedä vieläkään sen nimi. Se on kenttämestari. Ja ei mitään paljonhan myös vahtimestareita ja maailmanmestareita. Mutta tuli tuohon nuihin, kun silloin yksi jakso puhuttiin niistä, just niistä, että mistä tulee vaikka Esterin perissestä tai näin. Niin. Tiedätkö mistä tulee Esterin perissestä? Eh. Paloauton takana se pumppu, sen nimi on Esteri, sen merkki on Esteri ja se tulee sitä. Mäkin olin kuullut, mutta mä en muistanut sitä. Joku oli kommentoinut meille tämän. Niin oli. Ja sitten se Kiliposen työmaa. Joo. Niin se tulee siitä, kun se mehtäkonekuski raivua. Se hullu vanha pätkä siellä YouTubessa pyörinyt varmaan 20 vuotta. Se mehtäkonekuski. On tämä joo, työmaa. just se. Vaiha boksi, vaiha kaapeli. Se, Ite käyvettiin. Siinä on kuulemma Kiliposen työmaa. Ja meitä se on tullut. Kuunnellaan paljon itse asiassa mehtäauton. No varmaan mehtäautonkin, mutta mehtäkoneen ratista on tullut mulle paljon snappeja ja videoita. Ja paljon jostakin turvesuolta ja pellolta, rattoreiden ratista. Eli meillä on niinku röömiehiä. Meillä on nimenomaan päälliköitä, niin sieltä on niinku tullut mulle paljon ja kuunnellaan meitä itse asiassa varmaan aika paljon muuallakin, että kyllä tuohon määrää mahtuu aika monen määrä. Se on melkoinen määrä, jos miettii, että meitä kuunnellaan tällä hetkellä. Käyrät on koko ajan nousussa ja kohta varmaan onko jopa reilu 14 000 kuuntelijaa viikossa. Niin se on kyllä käsittämätöntä. Siinä on itse asiassa, mä otin silloin kun aloittiin tekemään, että jos tuon 1000 on, niin se on niin kova. Niin se on aika paljon enempi. Mutta mukavaa se, että kuunnella. Tää on paljon mukavampi tehdäkin, että joku kuuntelee. Niin jo. Miten äijällä meni viikonloppu? Meni kyllä itse asiassa, oli todella hyvä viikonloppu, mukava viikonloppu. Oltiin tuolla Muurasjärvellä. Joo. Muurasjärvellä ja siellä oli meillä semmonen niin lapsuuden kavereitten ja semmoisten, kenen kanssa on niin pyörinyt tuossa mopoiässä ja Nivalassa silloin siihen aikaan 15, sanotaan 10, on varmaan jonkun kanssa liikkunut ihan Kossista asti. Semmonen OG Nivala-porukka. Niin, just semmonen porukka, niin niitten kanssa käyttiin mökkeilleen siellä. Niin kaikki ei toki päässyt mukaan sinne, mutta oli niinkä viimeisen päälle. Siellä mökkeiltiin ja saunottiin ja venneltiin, oli pari jettiä ja viitettiin vaan niinku. No on kyllä hyviä. Meilläkin on semmonen OG Haapavesi-porukka. Meitä on 6 äijää siinä, niin vai onko meitä 7? No kuitenkin, ei ole mikään iso porukka. Joo. Niin me käydään joka vuosi mökille. Tai joku Tallinnan reissu, tai joku tämmönen me käydään joka vuosi. Se on kyllä ihan makea. Se on kyllä, on niinku viimeisen. Se on niinku, vaikka niitäkään on nähnyt nyt ossaa niinku moni vuosi. Niin silti ne jutut vaan jatkuu sitä sama. Se on vaan niinku jatkulta. Ja sitä on niin sama henkinen kuin on. Se on kyllä niinku on viimeisen päällä. Mutta aika tukala oli pois tulla siltä, kun tulin kaverin kyytille ja saapilla tultiin ja ei ilmastointia ollut. Sanoa, että tavallaan itselläkään ilmastointia, mutta täällä se jotenkin sä ajat niin lyhyitä matkoja, ei sillä ikinä kiinnitä edes huomiota. Niin. Mutta kyllä tuolla sunnuntainakin porotti aivan järkyttävästi aurinko. Joo, ja se on yli 30 täälläkin ollut. On, se oli sillä autossa, kun oikein varmaan 40 astetta. Se oli kyllä pikkusen kuuma. Meillä oli auttanut vaikka kaikki röörit auki, niin silti se oli niinku, puhelin oli tässä, niinku, vaikka tuossa polovella, niin se oli aivan tulinen se puhelin. Niinku, ihan tulinen se puhelin. Voin kuvitella. Mäkin ajoin Tampereelta ja mullekaan ei ilmastointi. Joo. On se kyllä. Tuskasta homma. On, mutta kyllä ne on ennenkin vääntänyt. Ei ole paljon valitellut. Mutta tuommoilla vähän uudemmalla autolla, niin jos siitä menee ilmastointi, niin mun mielestä se on vielä niinku tukalampi. Se ei jotenkin, niinku, sitä ei ole se on tehty siihen, että siinä on se ilmastointi. Niin, kyllä. Mutta kun tuommoiset valahemmat, missä ei ole sitä ilmastointia, niin niihin on kaikki ne kuitenkin niin, siellä on räppänäitä. Niin, räppänäitä, mistä se pääsee vähän vaihtumaan se ilma. Just näin. Mutta kyllä se vaan mukava on, kun ilmastoinnilla vääntää tuolla, ettei sitä tajuakaan, eikä vääntää vähän pitemmän matkan. Näin se meni. Mutta mitä äijällä viikonloppu? Mulla oli tyttöystäväni Elvi Raidaan synttärit oli Tampereella. Okei, meillä oli siellä olkoon Elville näin märynkkaas kotiin podcastilta. Mullahan lähti hyvin reissu käyntiin. Mä jätin Lahajan kämpille. Tuo on hyvä selitys. Joo. Ei kun ihan oikeesti, mulla oli kuitti kun mukana. Niin, ei. Niin kuitti olit musta joo. Että sä et Lahaja. Se on semmonen Lahaja, että se voi olla väärää.
Se voi käydä, Niin. ja pitää käydä täältä lunastaa. Kyllä. Ei se voi olla väärää kokoa, niin sen takia mulla on kuitti siitä, niin jos se menee vihkoon, niin se voi käydä vaihtamassa. Okei. Niin, no se lähti hyvin. Ei mitään, synttärit meni hyvin. Meni selitys läpi, että jäi vähän ja kotiin. Ja siellä oli paljut ja systeemit. Ja sitten viimeisenä päivänä, kun rupesin pakkailemaan autoa ja kaikkia, niin siinä on pihalla semmoinen roskakatos, jossa on peltikatto ja semmoinen, tiedätkö, peltikato on semmoinen nurkka siinä ja roskakatos, niin se on suoraan tuossa pään kohdalla. Joo. Ja sen vieressä on niinku auto, niin mä siitä välistä, mulla oli käyttänyt tavaraa, kannoin kato auto, niin paukasin siihen pään, siihen nurkkaan, tuli verta ja mä kirroilin siinä, että ei tämä on mahdollista, että ei voi olla noin peliä äijä. No ei, siinä puhistettiin se haava ja jatkoin pakkaamista. Eka kerran meni hyvin siitä, väisti oikein ylikorostetusti sen nurkaa siitä ja sitten 3. retki ja samaan kohtaan. Siinä meni, samaan kohtaan paukasin pää ja tuli vielä enemmän verta. Tulee semmonen raivo. Joo, just näin, että ei voi olla niin tyhmä äijä. Jep. Mä löin siihen seinään sitten nyrkillä. Mä olin niin raivona itselleni, että ei voi olla noin pöhölö äijä. Sitten, eikä se loppunut edes tuohon vielä. Mä menin maanantaina töihin. Ja mä kato putkihommissa joutuu allaskaappeessa olemaan ja tällä lailla. Mä olin semmoisen lavuaari alla ja sitten nostin pääni sen lavuaari alta, väistin siinä vielä sen lavuaari. Sitten mä kuulin jonkun äänen ja mulla oli tässä kohin, niin tässä pään vasemmalla puolella se lavuaari ja mä käänsin pää ja paukasin siihen silmäkulmaan ja jotenkin niin ei ole vaan lähtenyt nyt viime päivänä. Ei näköjään ole lähtenyt. Joo. Mutta tuoko lyö niin pään tonne johonkin, niin siinä tulee semmoinen niin raivo, että niin lakkaa hakkaa. Ensin vähän hakkaa pitelet nää. Mä muistan, meillä oli semmoinen navetan eessä semmoinen napusiilo, tiedätkö semmoinen korkea siilo, mistä sitten kottikäydyt sinne alle vaan ja vetäiset sen auki, niin siltä tulee niitä napuja. Joo. Ja sitten kiinni se ja sitten niitä jaetta. Niin mä en kuule puusta edes laski, että pystyn laskemaan montako kertaa. Siihen on niin junnuna niin kollattanut pään. Ja ei sitä opi. Ei, mehän käytiin ainakaan syömässä niitä napuja. Mä veettiin niitä napuja. Oliko hyviä? No joku kaupungilaiset tuli käymään meillä, ne ainahan sinne ja napuja syö. Joo. Oli ne silloin ainakin, nehän maistui hullua hyville. No, semmosia, eihän se jotakin rehuahan se niinku oo. Semmoista rehua, joka on tampattu kiinni. Kai ne jotakin kalakkeja ja tämmösiä onkaan. Niitä me veettiin niinku monesti, ja jyviä kaas. On teillä ollut eväät. Joo, niin kyllä me koiranaksujakin syöttiin. Mä en ikinä niitäkään maistanut. Kyllä, jotkut oli, kyllä niitä jotakin vetti. Meillä oli, aina oli koira ja meillä oli niinku harvinaista, että koiralle ostettiin ruoka. Kun meillä oli kuitenkin iso perhe ja aina jäi kaikkia jätteitä ja näitä. Niin koiralle oli niinku aina ruokka. Sillä oli niinku aina kotua niinku lähteä. Sillä oli niinku kotua niinku ruoka. Ei se niinku nälissä sitä ei tietenkään pietty, mutta sillä niinku oli kotua aina ruoka. Jotakin ruoan tähteitä ne aina muistaakseni koirallekin annettiin, mitä oli niinku edellisen päivän. Ihan perus. Niin niitä veti. Eihän ei itse asiassa meillä sitten muistaakseni tahtonut syödä ne koirat sitten napuja. Ne on tottunut siihen, että ne on saanut kurmeita. Ne on saanut jonkun nakkikastikkeen jämättää lihapulla annokseen siihen. Niin naput maistu enää. Sitten aina kun lähdettiin johonkin reissuun, niin silloin, kun ei ollut ketään kotona, niin silloin oli joku napusäkki, mistä niinku napuja, niin niitähän kätti sitten itsekin napsii sieltä aina. Siihen se loppui sitten, kun yksi kerta yöllä heräsinkö munia nuoli. Nyt on sinne liikkaa koiran napuja. Tiedättekö monta äijä, milloin tuli mieleen, milloin itellä niin äätin tissiiminen loppu. No. Tiedätkö ne? En tiedä. Siinä vaiheessa, kun iskahommasta seisoi samaan aikaan. Jumala. Pistä rummut. No oli joku 18 silloin kävi selväksi, että nyt on Riku liian vanha tähän hommaan. No ei, meni hölömöksi taas. Meni kyllä hölömöksi. Se välillä menee täällä hölömöksi. Näin se on. Homma, mulla oli jotakin, mikä piti tuohon sanoa, mutta niin se, kato, tuli sitten lauantaina sieltä, eikä sunnuntaina tuli tuolta mökiltä. Ja menin nukkuun ja aivan heti niin kuuma kämppä kuin olla voi. Joo, sama. Se oli niinku aivan järkyttävän kuuma ja mä heti aikasin ikkunat ja mä en oo oikein nyt nukkunut niinku ikkunaa auki. Muuta kuin, en oo niinku yöksi pitänyt ikkunaa auki, kun viime kesänä kävi semmonen homma, kun asun kerrostalossa ja mulla oli semmonen tuommoinen iso ikkuna. Joo.
sängyn vieressä. Mä aakasin koko sen ikkunan näin auki ja että tulee kato ilmavirta, kun se oli aivan kuuma se kämppä. Juu. Niin aamulla heräsin siihen, että joku koski varppaat. Oikeesti. Joo. Sitten nousin näin ja kattoin. Niin yhtäkkiä niin mustarastas lähti sitä meidän jalan vierestä. Jalan vierestä kato. Ja minä säikähin sitä, mulla mennä oikeasti niin köntsät tulla hossuun. No kyllä, se oli vähemmästä. vähän, mä oon ikään säikähtänyt niin paljon, kun aamulla herran, mutta joku koski. Sitten katsottiin, se säikähtääkö minä herran ja se räpiköi siinä ja äkkiä ikkunasta pois. Ja sen jälkeen on niin ikkunat auki niin nukkunut. Ja nyt oli sitten niin kuuma ja mä ajattelin, no Antta olla ikkunat auki tossa ja selälle. Sitten aamulla joskus 7-8 akka, niin jotakin ääntä kuuluu sieltä. Ja tämäkin vielä, niin mä harvoin nukun niin ihan alasti. Joo. Aina yleensä pikkarit, bokserit jalassa. Joo. Niin olin kanssa suihkussa illalla ja jotenkin varmaan siihen kallistunut, ei ollut jaksanut lyödä pikkareita jalakkaan, niin alasti vielä. Ja sitten semmonen vielä, että kun sulla on kuuma, niin sulla on jos se peitto kokonaan päällä, vaan se on jotenkin mytyssä tossa. Niin sieltä niin takkaa sitten kahtoo, niin naapuri siinä ikkunassa. En tiedä kuinka vaan se oli mun yksilimistä ottanut tuijotuskissaa siinä, kun se oli se yksilimäinen nimittäin sinne suuntaan. No, mutta tuossa ei tarvitse kyllä ihtiä siitä. Ei, kyllä se on ihan naapuri. Se on naapurin vika ja se sitten sieltä huhuili, että onko sä herreille. Ja, että no ota polttopuuta kyseltä, mennäkö sä hakia ne siitä pois, kun mä siihen kaatui siihen naapurin tieristekseen puu ja se kävi sitten se toinen naapuri niin kysymässä siitä, että haluatko siitä polttopuuta. Mä pilikottiin ne valmiiksi siihen tieristekseen ja mä sitten lupasin, että mä äkään hakkaan sitä ihan lähiaikkana pois. No sitä on kuukausi nyt aikaa. Niin se kerran joutui sitten muistuttamaan, sitten sanoi, että no mä tämän päivän aikana hajen ne pois siitä. Hajikko. Hajin. No niin. Ja mä sitten mä käyn David Brohnin kato hakkeelta hevostallilta, että sillä ja siihen kauhaan natisti kuule ja sitten vielä meikänkään. Ei sitä ollut varmaan 300 metriä matkaa. Niin. Joo. Niin ei. Tuo etukormea toiminut, joku hydraulikkasysteemi oli siinä. Ei jaksanut lakkasta säättää sitä, niin sitikkaa kato pinkka sinne kaikki sinne. Siellä oli yksi kokonainen niin koivu sillä sitikassa. Se on tilaa auto. Se oli aivan läjässä. Siitä löytyy mun TikTokissa ja Instagramista videoita. Joo, mä näinkin sen. Ja pari joutui laittaa jo katolle ja aivan kauhia kolina ja kilinä kuuluu, kun mä aion. Kato koko raapi koko maa sitä maahan. Vaan niin vaan kuule. Se on ollut kyllä näkyy kyllä. Äijään painannut sitikalla. Se on, mutta sitä itsekin nykyään, niin sitä on pöllikuski. Niin, kyllä. Siellä monelta tuli viesti, että nyt pääsee ihan sama mihin pöyttää apsille, niin mä sitä, että ei pöllikuskit käy apsille. No sekin on totta kyllä. Mutta tuommoinen herätys niin oli siinä. Mä en ole sitä kirvestä vielä kehannut siltä naapuriltakään kyssy. Niin, että pilikkasit. Niin, kun sehän kato silloin, kun se oli sunnuntai, kun me niin siitä pelikotti sen moottori, se haki moottorisaaja ja vetti niin pölleeksi niitä pölkkyksi sinne. Se koivu siitä ja sitten mä ajattelin, että haen sitä pois ja sitten, että onko sulla kirvistä, että saat pilikottua. Mä ajattelin, että oohan totta kai meillä kirvis on, totta kai. Se siinä niin, että että mulla on tuolla heti viimeisen päälle iso kirves ja kunnon kirvestä. Se voi hakia sieltä lainaa. Mä kerkisin siinä vähän niin valehdella, että mulla on, niin mulla on oikeasti semmonen 20 senttiä pitkä kirves, jollain niin oikeasti niin sillä ei tee niin mitään. Mutta en enää. Mä oon sitä miettinyt, että millä mä menen niin hakemaan sen sieltä. Kun se on iso paikka nyt mennä, niin kun mä oon ensin sanonut, että mulla on niin kirves. En tiedä, pitäisikö siihen keksiä joku semmonen, että meet sinne käymään, että vähän niin sillä, että ootko nähnyt semmoista isua kirvestä, että pari metriä pitkä. Äijällä on hukassa. Niin, hukassa. Niin, sillä se pitää mennä. Joku tuolla ja sitten siinä, niin, että nyt ei ole. Ja missään nimessä et myönnä, että sulla ei oikeasti ole. Ei, sitä ei passaa. Tai sitten joku toinen, että oma on, että kun mä oon käyttänyt tuolla huipputerottajalla sitä, niin että mä pidän hyvää huolta. Niin joku semmoinen, että se on just niinku terotuksella. Mutta se pitää olla sitä semmoinen hetki, kun mennä, että ne sitten oikeasti pilikkoo samana päivänä. Sä oot ympiä, kun sä haet sieltä ja sitten taas yhtenä aamuna herrat, kun se naapuri on ikkunassa kyselemässä sitä kirvestä ja pölökyt on kasassa edelleen siinä. Niin, ja sinne tulee käymään. Taas sitten se rupeaa, kun se nyt näki yhden kerran sen mun yksilimisen siinä, niin se tulee joka aamu. Tottuu pian hyvälle. Niin, ja joka aamu niin naapuri mukaan jotakin siellä kuikkuilemassa. Niin jo. Aina mukaan jotakin asiaa. Joka aina ihmettä, että mitä ihmettä se on, aina saunatakki päällä siellä. Mekää ikkunan takaa. Aika kova. Mutta tuommossa heräsin. Joo. Heräsin, en oo tuommoissakaan niin herännyt aikaisemmin. Kaikki, ja sitä nyt pitää kyllä itsekin ruveta. Mulla on melkein aina parvekkeovi auki kämpillä. Joo. Ei tiedä, vaikka sinnekin joku harakka tullut.
No ei sitä tii. Se on kyllä, siihen kyllä säikähtää oikeesti No se ihan linna. varmasti. Ja se oikeesti, se nokkas meikä, niinku, tai koski tohon niinku mun jalak. Mulla oli silloin tai sillä niinku mulla oli varppat peiton niinku ulkopuolella. Niin siihen ja mä niinku ihan unenpöppö. Kello oli joku, mä muistan, se oli joku 6 tai 5 aamulla. Joo. Ja kesä oli kuitenkin, että aurinko paistoi silloin ihan kirkkalta taivaalta jo oikeastaan siihen aikaan. Sitten näin, niin kuin, että mikä siellä ja nouset. Niin se lenttää niin lentoo siitä, niin se eläkkeen on ikkuna pysynyt melko visusti kiinni. Ei tauti. Itellähän ei loppunut edes nuo loukkaantumiset tuohon, kun meikä meillä tuli siis mua kysyttiin semmoseen, mikä se on nimeltä, Helsinki jotkut gamesit. Joku tämmönen yleisurheilutapahtuma, jossa on niinku joukkueena urheilla ja tällä. Ja mä pyydettiin viikonloppuna mukaan yhteen joukkueeseen. Ja mehän käytiin eilen sitten reenaamassa niitä lajeja. Hyvää, kato, tekee hyvää viikko ennen kisoja, niin reenataan. Vähän niin, korkea syppy. Joo. Korkeata ei itse asiassa ole siinä, mutta kuitenkin niin reenattiin niitä lajeja. Ja sitten keihästä heitin, niin olisiko eka parit lämpäriheitot, semmosia 20 metrisiä, ja sitten ajattelin, että nyt on lämmin olo. Me oltiin siinä tyynetty jo kuulla ja kaikki, että keho on lämmin, että kiskasenpa täysiä ja ei muuta kuin kunnon vauhit ja kiskasin keihää ja ehkä 35 metriä ja sitten kyynärpäästä kuului kauhia napsahus ja se on nyt ihan paskana. Että meni keihäskisat siinä meikällä sitten yhdessä heitossa. Ai. En tiedä pallautuuko, mutta on se pahaan tuntunut. On se kyllä se, jos jäi. Paljon ajalla lenttää keppi. Niin no testasin nyt ekaa kertaa varmaan 15 vuoteen. Se on siellä 3-5. Aika toki yhden heiton vaan heitiin. No joo, mutta kyllä mä sanon, että niin Suomen keihästä se on tällä hetkellä niin semmonen, että niin tuollahan ollaan jo top 10. Tuolla ollaan oikeasti top 10, että äijälle käsi kuntoon. Mä sanon, että äijälle käsi kuntoon, viikko reeniä ja kunnon piikkarit. Ja maajoukkueet. Niin arvokissassa nyt, eikä nyt on syyskuussa on, en nyt kyllä muista missä, mutta MM-kisat. Niin ihan varmasti kisajoukkossa, mutta ei sit Suomen keihästä se on niinku, se on huono. Se pitäisi pelastaa se Suomen keihäs. Se on nyt niinku, sille käy muuten samalla kuin mäkihypylle. Joo. Eli siis on käynyt jo. On. No ei ihan paha, vielä. On siellä vielä kuitenkin niinku, siellä on vielä kuitenkin, mutta ei todella niinku huonolta näin. Ei ole niinku pelekuokka, että top 10 olisi suomalaisia. No on ne vieläkin, kyllä keikkuu siinä niinku, ja Ronssille on niinku mahdollisuus, mutta kulta ja tuonne paikalle. No ne aina puhuu, että joo, on hyvät mahdollisuudet. No kyllä Helanderi otti muistaakseni viime kissasta Ronssia. Ei ole. Otti muistaakseni Helanderi viime kissasta taas Ronssia ottaa. Ja sitä edestä MM-kissosta. Eikö tuosta EM-kissosta? No eihän niitä lasketa. No käytännössä. EM-kisat. No on siellä nykyään kyllä noissa itse asiassa keihässä niin on tullut kovia kyllä Intiat ja niin. Intia niin. Se, mikä se on se eikö Cobra ja sitten tämä sieltä jostakin sieltä päin on tullut itse asiassa monia kovia heitteitä. Julius Jego, sekin on kenialainen. Sitten ennen sekin oli valkoisten miesten laji, mutta ei ole nykyään. Ei, ja ne on kaikki oppinut sen valkoilta miehiltä. Niin ja sieltä kun olen ottanut opit ja tällä hetkellä muuten tärähtelee, se ei ole muuten kaukana, että ei ole kohta 100 metriä rikki. Mä veikkaan, että ne on aika lähellä ollut ne saksalaiset. 10 vuoden sisään satkurikkonta. Voi hyvin olla. Se on niinku, kyllä se on kohta se rikko, mutta ei rikkonut suomalaisen toimesta. No ei, hyvä jos 90 saadaan niin seuraavan 10. Ei varmaan saada 90 seuraavan 10 vuoden aikana. No kyllä 10 voi, kyllä joku on pakko. No ei, no on se, mutta sitten. No mietipä viimeiseen 10 vuotta. Onko tullut 90? Ootappa 90. Pitkämäki taittaa olla edellinen 90 heittää tämän ruuskan. Niin. Milloin on Pitkämäki? 2007 MM-kisossa. Silloin. Onko se viimeisin? Ei, onko se sen jälkeen heittää? Ei, itse asiassa Mutta onko 10 vuoteen tullut? Ei se välttämättä Ei varmaan ole. Ei se välttämättä on tämä kyllä paskana. Suomen kyllä paskana. Helanderi on kyllä paaskanut niin aika liki 90, että se on, vai onko se jopa rikkonut? Ei se ehkä ihan 90 rikkonut. Kyllä mutta sekin varmaan hyvänä päivänä saa sen. Saa. Oikein sattuu pöliä. Mutta se on niinku, se pitäisi nyt jotakin tehdä tolle hommalle. Meidän pitäisi lähteä niinku laittaa tuo keihäruut. Niin. Koska tää on vaan olisi itsellä tuo kyynärpää kunnossa. Tää on pikkusen nolu, että keppi on tässä jamassa niinku tällä hetkellä. Ei voi enää niinku puhua keppiä. Ja sama ennen dominoitti oikein niin mäkihyppyjä ja kaikkia. Niin ei kertoo sen verran, että jos meikän niinku 3 suomalaista urheilijaa,
3 suomalaista lempiurheilijaa, niin se on niinku top 3, vaikea laittaa kolmos niinku järkkää. Mut siinä on Janne Ahonen, Tero Pitkämäki ja Juha-Matti Aaltonen. Siinä on aika kova. Niin siihen kertoo, niin ei paljon enää mäkihypystä, niin no se on joku siellä pyristelee niin, vielä, mutta ei niinkö mitään. Mutta siinä ne on ollut kovimmat toivot niinkö Suomelle, on. varsinkin Aaltonen. On. Mutta se on ihan fakta, siinä on mäkän 3. Joo. Niin, siinä on kuitenkin keihäs ja mäkihyppy on 2 lajia. Joo. Ne ei paljon tällä hetkellä hurrailla niille lajiin. On se kuitenkin vielä se, että se on... No on sieltä, nyt sieltä tulee kyllä ehkä kovia jotakin. Nyt oli ne nuorten EM-kisat. Niin siellähän voitti se CT-ottelija, nainen. Niin, totta. Sehän on dominoinut jo pitkään. Vanninenko se on? Saaka Vanninen. Oliko se vaan Saaka Vanninen? Olisiko se? Siitä voi tulla kuule kova. Joo, toivottavasti. Ja sitten Vilma Murto, sehän on ollut nyt kova. Että nyt on alkanut niinku tulleen kenttälajista tuolta jotakin. Topi Rait. No se oli ehkä vähän vaan semmonen pölijäpäivä, mä luulen. Oli ei se, sen jälkeen oikein tapahtunut mitään. Mä en lähtisi niinku se hirveästi santsaa tohon pitkän matkan juoksuun, enkä minäkään. kyllä pikamatkoillekaan. Joo, ei. Siihen niinku... Ei suomalaisilla ole geenejä niin. Ei. Kuka laittaa oman pojan juoksuun pikajuoksuun? 100 metriä. Se on kyllä tyhmää. Laittaisitko niinku äijää oman pojan niinku pika 100 metriä sileelle? No mutta toisaalta se olisi helpolla saisi rahulia, jos menestys. No, mutta ei suomalaisen geeneillä, ei vaan pysty. Ei sinne on melko vaikeaa. Niin onhan siihen mahdollisuus, siihen on. Suomesta. No on, totta kai. Ei ole mitään mahdollisuutta. Ei mitään chance, ei näillä geeneillä. Se pitää jostakin tulla ne minun geenit, niin sillä men. Nyt tähän. Mä väitän, että ei tuu suomalaista 100 metrin voittajaa ikinä. No ei varmasti tuu. Ei meidän elinaikana ei tuu ikinä. Ei varmasti ei tuu. Meidän elinaikana ei tuu ikinä. Mutta ei sitä tiedä. Täälläkin niinku muuttuu tämä kansa melko hurjaa kyytiä, niin mistä sitä tiedät, että jossakin vaiheessa täältä joku ponnistaa. Mutta ne geenit on tullut jostakin muualta, ne ei ole suomalaiset. Se ei välttämättä ole ihan aito härmäläinen, mutta ei sillä on... mutta joo, ei... Siis voimme suomalainen voittaja saada, mutta onko ne geenit Suomesta, niin ei oo. Kyllä mä mutta meikän geeneillä saatettais mennä. Niin jo. Neikä aika kovilla olla. Mulla on kuitenkin jalat jotakin pikajuoksien jalat. Ja se lähtö on itsellä ollut aina niinku kova. Ja sehän on niinku tärkeis. No siinä ei käsi sekuntia hävitä. Niin se on. Saat heti niinku 10 metriä jäljessä. Se on muuten karu oikeasti. Onko äijä oikeasti nopea? No en. No, mä olin jo haastamassa sua. Että lähettää kahtomaan. Kyllä mä en oo niinku juoksulajissa pärjännyt, en ikinä. Mikä äijän niinku vahvuus on? Joku yleisurheilu vaikka. No yleisurheilusta. Niin. No mähän on pitänyt ihtiä aina keppimiehenä. Ja mä oon valittanut niinku keppi. Ja sen takia mua harmittakin, kun keppi on kuolemassa. Joo, se on mukavin laji. On. Ja sitä mä seurasin tosi paljon, kun Pitkämäki Ruuskanen oli ja nämä. Ja se oli niinku makia. Ja mä heitin aina meidän pellolla. Meillä ei ikkä ollut oikeaa keihästä, mutta mä heitin niinku tuolla semmoilla pajulla. Pajusta tehty. Ja mulla oli pitkä se mun yksi paju. Se oli monta vuotta, niin aina talaveissa oli sillä jossakin, mä oikein säilytin sitä sillä, että se ei ole hukka, ja taas ensi kesänä se sama. Se ei ollut todellakaan suora, oli, mutta sen mä jotenkin, kun mä sain sen oikein tuohon lentorattaan lähteä, niin se kuule, se lähti makiasti se keppi, niin, ja siihen ei tarvinnut laittaa voimaa, vaan se että vaati saada niin semmoisen oikea setin siihen. Sitten se joskus katkesi, niin siihen loppui mun keppiurasta, kun ei löytynyt yhtä niin toista semmoista samanlaista, millä olisi lähtenyt. Se oli, mutta en mä sitten niin loppuviimein. No tähän voi tuohon palattaa itse asiassa tulee top 3 yksi juttu tuosta, mutta vaikka niinku keihästä, niin me heitettiin tuo sillai, velipoikin kanssa otettiin aina kisa siinä tuossa meidän takapihalla heitettiin. Joko moukarihan oli semmonen, että tuo koiran talutusnaru, semmonen, olisiko 1,5 metriä. Joo. Semmonen talutusihina, missä oli se koukku päässä. Joo. Ja se siitä tiiliskiven reiästä ja sitten lenkille näin. Ja sitten kun sulla on valmiiksi se lenkki siinä. Niin, mutta meidän takapihalla heitettiin ja talo siinä niinku. Joo. Vähän ohi sektorista, niin siinä. Siinä ei kärsi niinku oikealle puolelle oli sektori ja se meni mehtä. Että sinne kärsi niinku päästä niin paljon kuin haluaa. Mutta vasemmalle puolelle ei yhtä. Se oli niinku seinät ja ikkunat oli niinku heti siinä. Joo. Mutta ei se ainakaan itsellä muistaakseni se kertakaan kolahtanut, mutta kyllä siinä niinku, kun ne pyöri, niin kyllä siinä piti niinku tarkkaan miettiä, että missä kohtaa. Herran hallussa ollut. niin siellä kato otettiin noita kisoja, niin me aina otettiin, kun oli 3 nuorempaa velipoikkaa. Sitten kun ne
aika iso ikäero, niin silloinhan se on myöskin se tasoero aika iso. Joo. Pärjäähän me totta kai hänellä nyt tietenkään tälläkään hetkellä meikälle mitään mahdollista ei mahista laji eikä tietenkään. laji, Joo. mutta silloin niillä ei ollut niinku pienintäkään mahista. Niin mä itse tasoitin ne kisat sillä lailla, että kaikki heitti niinku ensin 3 heittua. Joo. Vaikka keihästä, karsinta heittua. Mm. Niin paljon kun lähtee, samalta viivalta kaikki. Joo. Ja jos minä heitin vaikka 20 metriä, toinen, ja vaikka lyhin meni, no saattoi olla niin nuori, että saattaa mennä vaikka tyyli 7 metriä. Joo. Niin se, joka heitti lyhyemmälle, ja mä, joka heitin pisimmälle, niin mä heitin sitten sen oikean kisan niin siitä viivalta, Joo. missä se on 3 heiton pisin niin ratkaisi sen. Ja sitten siitä, vaikka tyyli nuori jos heittänyt 7 metriä, Joo. niin se heitti 13 metriä mua niin kuin, tiedätkö, Niin, pitempään teillä sieltä. oli semmoinen erotus siinä. Niin, että se tavallaan se 7 metriä meni siihen samaan, mihin muun se. Ja sitten taas näin, niin me saattiin tosiaan niin tasaisia kisoja, niin kuin, vaikka meillä oli ikäeroa 10 vuotta, mitä meillä... Tuo on vähän niin kuin golfin tasoero. No se on vähän, niin kuin, mutta mä itse mä en halunnut niin kuin, ottaa semmoista kunnon niin perraiskasvoittua, vaan niin kuin, siihen niin vähän kossaille tasoitusta, että niilläkin oli niin mahis voittaa. Ei ne ikinä tekään, mä sitten tietenkin, mä nyt pikkusen sen, niin, että eka löysäili. No mä olin karsinassa pikkusen niin, aina. Niin. Ja mä olin aina Tero Pitkämäki, kukaan muu ei sanoo olla Tero Pitkämäki. Ne oli sitten Cheleskiä ja näitä muuta, niin kuin Thomas, tämä, ei Morkesteri, tämä norjalainen, tämä Andreas Turkisen, just näin, se oli pitkämäkkäs kovaa kisaa. Oli. Niin, mä aina pikkusen tietenkin siinä karsinassa niin otin vähän löysemmin itse. No totta kai. Se tulee. Sitten aivan hirviä. Niin on ne ollut pöhöleä ne sun veljet, kun ne ei ole tajunnut tuoda. Miten painaa kisaa? On hirviä kisaa, kun on 6 metriä pitemmälle kisaa. Ja sen tunsi, kun sen keppi lähti käestä, kun se niin lähti jo käestä, että nyt menee pitkälle. Ja se oli paha, kun se oli meidän takapihalla semmonen mänty. Se oli oksat. Niin se oli jos se piti mennä niin just oikeasta sitä, että se sai sen... Maksimimetrit siitä, kun muuta ei saa niihin oksiin. Niin. Se tippui niin siitä, että siinä oli vähän, että periaatteessa itsellä olisi vielä 2 viikon reenillä niin kisakonnessa. No joo. Varsinkin tuolla takana. Kyllä, joo, ja noilla puheilla. Niin, nimenomaan. Mutta kyllä keppi on semmonen, mikä pitäisi, niin kuin, se meidän pitäisi ehdottomasti pelastaa. Niin se on. Pitää ruveta tekemään asialle jotakin. Kyllä meidän se on pakko. Sitä ei saa kuolluttaa niin mäkihyppy. Mäkihyppy on jo menetetty. Siihen ei auta yhtään mitään. Se antaa mennä. Ei se on ollut pyristely jo pitkään aikaa. Se antaa mennä. Sille ei enää tehdä mitään. Mutta keihäs, niin sitä ei päästetä tuohon. Näin se on. Mennäänkö ohjelma-osioihin? Mennään ohjelma-osioihin. Mihin mennään ensimmäisenä? Minkä haluat laittaa? Otetaan, kun tuli ne topit puheeksi, niin pistä topit. Itse asiassa pistetään topit. No, missä meillä on topit? Olisiko täällä reunassa? Tämä. Ehkä. Paken topi. Oli äijällä hyvää muista. Sano mieluummin top-lista. Mä tarkistin ne just ennen lähetystä. Mutta miten mä en muistas niinkö vielä, en todella. Mä muistan nyt ainakin Pieru ja... No siinäpä ne oli. Pierusta tuli mieleen, niin meikällä on tullut hulluna viestiä, niinku, tai hulluna, mutta välillä joku tuli laittaa Snapilla viestiä ja tuolla Instagramissa ja tuolla, niin, että tuli käytyä tuossa isolla rikyylillä. Mä sitten vähän, niin, just tosta ei muista aina, että mitä täälläkin on puhunut kaikkia. Niin. Sitten mä että mitä ihmettä, mitä ne oikein puhuu. Sitten muistin, että puhuttiin just niistä, että tulee jotakin. Niin, uusi sanonta, niin uusi sanonta, että käy oikein isolla ripulipaskalla, niin tulee, niin, että kävi rikyylillä. Tuolla oli yksi lapsikin oli tuli pallo, että joku lapsi oli tullut vessasta kovana, eikä käynyt just oppinut itse käymään vessassa, niin tullut vessasta pois ja isälle ajatellut, että kävi rikyylillä. On kova. On. Mennäänkö äijän toppeihin? Mennään toppeihin. Tänään meidän toppeina on Märykkäs kotia, top 3. Märykkäs top kotia, eli vähän niinku pettymykset. Vähän niinku pettymykset. Joo. Siinä on, mä ite lähdin semmosella vähän niinku, vähän semmoilla huumorikka. Joo. Linjalla nämä on kaikki kylläkin tapahtunut, mutta semmoisella pikkusen niin humoristisella linjalla. Mulla on yksi oikeasti vakava asia. Joo, ja saa vakavaa mietit, että voidaan jossakin kohdassa ottaa vaikka oikeasti vakavia asioita, niin. Missä on niin petty, mutta nyt ei ole ehkä semmoinen. Se meille? No, kyllä me voidaan joskus. Kyllä me voidaan joskus ottaa, ja varmastihan on niin isompia pettymyksiä on niin elämässä käynyt, mutta se ei ole ehkä nyt oikea hetkelläkään niistä, eikä jaksakaan
jaksakaan, ja on tämä vähän semmonen kuitenkin positiivinen juttu, mutta kyllä mä Tää on joskus... tämmöstä pierujuttua. Tämä on vähän. Tämä on 9 jaksoa, niin ei tämä- se ihan heti muutu. Tämä haluaa 9 jaksoa tätä. Niin. Tossa on niinku tiivistettynä meidän podcasti. Tuo nappi aina 9,5 tunniksi poi. siinä on podi, ja jengi vielä kuuntelee. Niin, sehän tässä outoa onkin. Jep. Mutta Haluatko nää aloittaa? mä voisin aloittaa, ja mä itse asiassa menen tuohon ensimmäisenä lähden just, mä olin puhumassa tuosta keihääheittohommasta. Mm. Ja aina kun oli koulujen väliset niin yleisurheilukisat, ja niihin niin karsittiin aina niin koulussa, sinne ei niin koko luokka päässyt sitten niihin niin loppukilpailuihin, mitkä Ei järjestettiin tietenkään. sitten niin Tuuskulassa. Juu. Niin, olisiko tyyliin vaikka päässyt, voisikohan olla, että 6 pääsi esimerkiksi, tai no en sitä lukua muuta, mutta olisiko vaikka, että 3 pääsi per laji. Joo. Eli että korkeasyppyy pääsi 3, pittusyppyy 3, ja sitten oli joka vuosi oli niinku joka toinen vuosi oli muistaakseni pallonheitto, ja joka toinen vuosi tuo turpokeihäs. Ai just näin. arvasin, joo. Turpokeihäs ja kuulan työntö. Olikohan niin, että jos oli turpokeihäs, niin silloin oli kuulan työntö vai jotenkin kuitenkin näin. Joo. Ja siellä oli niinku jotkut, meilläkin oli paljon niinku lahjakkaita urheilijoita, jotka niinku varmasti olisi päässyt lajiin, niin, mutta kun sitten ei saanut mennä taas kaikkiin lajeihin, ei voinut, joo. eikä olisi kerennytkään mennä Meillä oli 2 lajia, mihin saimme. Olisiko ollut 2 lajia Joo. sielläkin, niin, että 2 lajia mihin meni, ja sitten yleensä niin jotkut, jotka oli vaikka kovia hyppää korkeata tai juokseen, ne oli myös kovia heittää keppiä tai tämmöistä. Niin se meni yleensä. Niin. Sitten meikä oli ollut edellisenä vuonna päässyt justi, kun oli jotenkin mennyt niin sillä, että niin palloheet ja keppilajeet oli, niin heittolajit oli niin kuin, se mä olin päässyt palloheitossa, niin sinne palloheitto tuonne, niin kissoihin, palloheitossa kissoihin. Joo. Siellä ei tulosta tullut, siitä ei sen enempää. No joo. Mutta se loppukissassa ei tulosta tullut, se oli varmaan lähettiin aika märynkkä sieltä kotiin, ja karkkipussi kätti sitä kioskista hakemassa. Joo. Mutta sitten oli niinku, meikähän on hirviät odotukset, ja seuraavana vuonna kato turpokeihäs. Ai et. Ja keppimiehen. Koko kesän niin reenannut siinä pellolla sillä omalla pajulla. Ja no se turpokeihässä ei sitten sopinut yhtään niin meikäläisen käpällä. Ja sitten oli niinku, siinähän totta kai monekin halusi sitten sinne keihässä, ja siinä oli tiukka karsinta, sitten Juha-Matti piti siinä liikuntatunti. Liikuntatunnilla niin karsittiin, ja Juha-Matti laittaa siihen, ja oli vähän sillä Juha-Matillekin sanonut, niin, että ylivoimasti niin kissoihin. Joo. Karsintaraja mennään niin ylivoimasti yli. Tai varmaan karsintarajia ollut, mutta ne pisimmät. No, siinä sitten se kisa, siinä oli, muistaakseni käyttikö me samana päivänä jopa kaikki. Taisi olla, että samana liikuntatunnilla, Niin, se meni 2 tunnin yleensä, liikuntatunnilla käytti, se 60 metrin juoksu oli, Joo. ja sitten oli korkeasyppypittus nämä siinä. Niin ei sitten, se ei niinku siinä koulun pihalla kato se turpokeihäs. Ja mulla oli vähän niinku paineita siinä. Tai sillä, että en tiedä. Olit luonut odotuksia. Olin luonut odotuksia. Mä oon vähän niinku alokko olettanut keittämällä niinku kissa, että tää on niinku meikän laji ja käy haikaraa tuommoissa niinku Tuuskulasta sitten lopputurnauksesta niinku kulttaa. Kyllä. Ne ei mitään karsinnassa niin 8. Ei lähtenyt sieltä, niin jollakin muulla sai paremmin ilmalentoa se. Ja muut lajithan ei sitten ollut ollenkaan niin meikäläisen heiniä. Ei sitten niin korkeuspittuus, tämmöistä. Ei sanota, että niissä lajissa niin ihan turha oli niin päästä tonne jatkoon. Ja sitten sinne se oli vähän meidän koulu oli semmoinen, että me ei saatu koko koulu lähteä sinne, muuta kuin osallistujat lähti. Joo. Niin 6 tonnin juoksu oli, ei se voi olla 600. Joo, olisiko se ollut 600 Joo. metriä. Se oli niinku semmonen, sitten mihin sai niinku, sinne ei ollut mitään aikarajia, vaan sinne sai osallistua vapaaehtoisesti. Joo. Niin jouttuin kuule, se oli semmonen hetki kuule, kun siinä se keihä, olisiko vielä 3 heittoilla turpokeihällä ja se viimeinen taas karahtaa yli astutuksi. Ai. Siitä sitten kun joudut ilmoittaa Juha-Matille, että mä menen sinne 600. Ai. Mä otin joskus 600 hopiaa. Se oli muuten yksi pettymyshetki myös. Mä olin ihan varma, että mä voitaan sen. Okei. Niin, ei perkale. Hopialle tuli. Olisinko ollut 4-luokalla. Joo, siinä kävi silleen, että meillä juoksi aina niinkö 1, 2 Joo. samassa erässä, 3, 4 samassa Joo. erässä. Sillain meni. Mä olin edellisen vuonna niinkö 3, eli nuorempien niinkö porukassa, eli meidän kanssa juoksi niinkö vuotta vanhemmat. Niin joo. Eli siellä on totta kai tasoerot siinä ikäluokassa, ne on yllättävän on iso. ne aika pieni. Niin mä olin 4 siellä.
ja niinkö mun ikäryhmistä niin nopein. Joo. Niin mä olin täysin varma, että ensi vuonna ihan pommi varma kulta. Joo. Ei mitään palaa muille. Niin Hopialle. Ai, Kyllä, ai. joo, ja loppusuoralla meni vielä ohi. Mä jotenkin ehkä Mä muistan, oon vähän katkeraa siitä vielä. oisinko mä voinut olla jopa 6 siinä. Ei, kun 6 sai palakinnon, niin olikin. Muistaakseni ainakin 6 sai niinku 6 sai palakinnon. Joo. Eli 3 ensimmäistä mitalia, ja sitten saiko jonkun 3 siitä, niin 6 sai palakinnon, ja mä jäin just siihen, että en päässyt niinku siihen Ai palakintoon. Mutta en ollut niinku viimeinen. En ollut niinku, en No jäänyt se on tärkeä. viimeinen, mutta kyllä se harmitti siinä karsinnossa, että en päässyt niihin keppikissoihin, koska No se ihan oli varmasti. niinku se, mihin itse oli niinku santsannut. Ja Joo. se eläkkä se meikän pajukeihäs katkeskin sitten. Ai et. Niin koville se on. Mullahan kävi myös niin, että niin mä olin myös ihan hyvä hyppään pittuutta. Mutta mun isoveli Topi, Joo, niin me oltiin niinkö samassa sarjassa taas. Kato, 3., 4. Joo. En muista ikäryhmää, mutta kuitenkin oltiin samassa sarjassa. Ja mä olin kovempi hyppään pittuutta kuin Topi. Ja Topi oli ilmoittautunut siihen pittuushyppyyn. Niin se sanoo mulle, että sinä et tuu sinne. Mä ajattelin, että no miten niin en tuu. Se, että no en minä kehtaa hävitä sulle niinku koko koulua. onko näin? Joo, se sanoi ja mä sitten, no en mä sitten varmaan tuu. Niin en mennyt pittuuta ja Topi meni. Joo, kato, isoveljen oikealla, niin meni tosta vaan. Pisti niinku äijät niinku runttu, Joo, että ei joo. oo asia. Minä en mennyt. Varma kultamitali meni sivusuun. No en tiedä, olinko niinku koulun kovin, mutta parempi kuin Topi, niin ei se antanut. No en ois minäkään antanut. Joo, se on jäänyt kyllä mieleen. Muistakaa Topi, toivottavasti. Pakko kyllä. raju. On kyllä raju. Mulla on 3. intti juttu, kun meinasin päästä ampuu apilaksen, niinkö nuin lähellä. Joo. Mutta en päässyt, koska meillä oli niinku sinkoryhmä siellä, jotka pääsi ampuu apilaksen. Apilas on siis sinko, Joo. todella iso pommi. Joo. Niin sinkoryhmästä pääsi ampuu apilaksen ja sitten Eikö se oo mä keskeytä sen verran, eikö se oo se just se, mikä sulla on kunnon semmonen reppu selässä ja siinä se on niinku semmonen, se ei oo mikään niinku, se ei oo kessi. ei oo kessi, Vasta se on- on niinku pari metriä pitkää, se on niinku semmonen 250 putki. Joo, maahan kessi ja mullahan lähti se tonne. Ai kessi. Niin. Siis se laaki lähti ihan oikein, Joo. mutta se kessi niinku lähti tuolta. No se on niinku raskas kerta. Joo, kyllä Kessi kyllä on kevyt kerta. Niin onkin, joo, kyllä mä tiedän Joo. apilaksen. No kuitenkin. Niin Maksaa 200 tonnia per joo, laaki. yksi laaki, kyllä. Just näin. Äijällä niin- yrittänyt pinkkaa ampua sitä. Eikö ne kävi? Joo, kerran vaan tarina loppu. Sillä kävi, että sinkoryhmästä pääsi ampuun ihmisiä, totta kai, koska ne oli sinkoryhmässä. Niin sitten niitä jäi 2 ylimääräistä. Eikö Joo. 1 ylimääräinen, sori. Ja sitten siinä kyseltiin, katsottiin niinkö meidän ampumaleirejä, miten ne on mennyt ja osumat kaikki, että ketkä pääsee ampuu se ylimääräisen, tai kuka pääsee. Sitten kysyttiin, että kuka on osunut joka ikisen harjoitus apilaslaukauksen. Joo. Ja 2 nosti käe, minä ja just semmonen äijä, joka on just korotettu korpraliksi. Niin meidän kouluttaja katsoi mua silmiä ja sanoi, että Pitkälä. Mä tiedän, tää tuntuu susta pahalta, mutta mua on pakko ottaa tää korporaatio. Ai. Se oli nuin lähellä. Oisit pieksänyt. No teki mieli. En päässyt ampua apilassa, se on jäänyt mieleen kyllä. Ai. No ja ei, me musta kyllä kertasingolla se lähti, ei se nyt mulla niinku oikeesti niinku lähtö, on lähtenyt 10 metriä tuolla päin, kyllä se laaki lähti oikein, se oli jotenkin niinku, oliko siinä tälle tuelle joku, oli siinä niinku kertasingossa. Ei kun kessihän ammutaan vaan tosta Mutta päälle. on siinä kessissäkin semmonen pikku tuki tähän olkapäähän muistaakseni, tulee se. Mä en kyllä nyt yhtäkkiä muista. Mä muistan, että se putki lähti tuosta meikältä ja niinku Miten se periaatteessa voi lähteä? taas tulla valsat siitä. Jotenkin mä muistelen. Joo. Ranaattihomma oli niinku paha se, kun se piti se ranaatti. Se oikeesti niinku pelotti, kun heitettiin se oikea ranaatti. Mikä siinä pelotti? No kyllä, mulla jotenkin pelotti. Älkää heittää ja hyppää suojaan. No niin, taikka se tavalla, että mulla No on onhan tässä, se vähän tietenkin että jos se kuumottavaa. tässä niinku tipahtaa. Kyllähän sitä miettii nyt Kyllähän ne niinku käyttiin läpi niinku ihan täysin kaikki setit, että miten, Niin, kyllä. jos se tipahtaa, niin heti juokset tuonne ja noin, mutta se niinku, kyllähän ne niinku, se oikeesti, se pelotti, kun se otat sen sokaan pois siitä ja Joo, ja sitten ehkä täysin se, ja paasti. myöskin se tilanne, koska ne oli pelotellut,
niin paljon, että perkale, jos tämä menee vihkoon, niin se on niinku henki pois. No kaikilta. joo, se on. Niin, se eniten jännitti ehkä siinä. Ja mä muistan, meillä oli tämä saarelaisen Aku muistaakseni, kapteeni. Ei ollut kapteeni, kun luutnantti. Tai ylikessy. Se oli semmonen, on varmaan vieläkin siellä, varmasti porukka tunteekin Sodankylässä. Varmaan sielläkin itse asiassa tekee Twitteriä aika paljon sielläkin törmännyt siihen, niin se oli meillä niinku kouluttajana. Muistaa ensimmäisen oppitunnilla auditoriossa, kun se laittoi pyssyn kiertämään sinne. Ja pyssypanokset. Se laittoi niinku ensin oli tyyliin meni pyssy. Sitten kun se oli pyssy kiertänyt siellä vähän matkaa, se laittoi lippaan. Sitten kun se oli vähän matkaa mennyt siellä ja sitten laittoi niinku panoksia, niin kaikki saa niinku kahtua näin. Mä muistan, kun sillä oli itellä rynkky siinä piteellistää siinä jotenkin. Ja sitten, jos mä yhdenkin näen, että joku alkaa laittaa ne assesse aivan samaa mitä alkaa ränkkää, niin mulla on tässä latattu pyssy ja mä en arvele yhtään, kun mä pistän ammu. Ei muuten sitten kukka. Kyllä se melko niinku, se kyllä näki koko ajan, miten se pyssy liikkuu ja kaikki kahto ja äkkiä pois iteltä. Silikkihanskosta tuli mieleen, nehän oli ne siellähän oli ne just ne prinsessat. Niin oli. Oltiin prinsessa, kun ne silikkihanskat, niin oltiin yhdellä joku leiri meillä oli ja hiihittiin ja yksi Mäntsälästä Sissi-komppani ja Sissi Partanen niin oli siellä. Mä en tiedä, se oli Mäntsälästä, se oli sanonut päähän pistetty tulla käymään Sodankylässä. Aika peli. No se itse asiassa pääsi niin aina, kun sillä oli sitä matkustusetujuttuja. Joo. Niin se pääsi lentokoneesta, kato, lentokoneella liikkuu. No niin, no sehän on ollut nopeammin no siellä niin onkin, se oli perjantaina, kato se pääsi jo heti aamupalan jälkeen lähtee ja tunti siitä Mäntsällä tuonne. Niin se oli kotona niin jo tyyliin 2 aikaa. Ja me oltiin illalla. Me päästiin 2 lähtee ja me oltiin 9 aikaa perin. Oli kaikissa Sodankylässä. Oli. Joo, se oli pikkusen kesti ne matkat. Aivan sairaan pitkä. Se oli niinku käytännössä, kun olit viikonloppulomille, niin sulla oli 1 päivä lomaa. 2 päivää meni matkustaa. Niin, se menikin, 2 päivää meni. Muistan kerran jäi maiharit kotiin niinku. Kävikö hakemassa? Eikö lenkkareilla niinku meni sinne, niin tuli pikku valsatko. Eikö nulla Miten säkö nää puet se Intiin asuu? Miten nää laitat lenkkarit, etkä maiharit? Eikö sinä kävi kato semmonen, kun mä asuin mun velipojalla silloin. Ja mä sunnuntaina niin lähdin sieltä kotia, ensin meille kotia. Ja sieltä sitten jonkun kyllä niin nesteilemistä höpättiin linkun kyyttiin. Niin mä otin sieltä velipojalta, kato vaan äkkiä pakkasin niin rinkkaan ne kaikki kamppat. Ja en laittanut vielä siinä niin päälle niitä ja sitten lähdin niin meille kotiin käymään. Niin ne jäi sinne ne kengät, maiharit. Ja sitten huomasin, mulla oli vaan mulla oli semmoset sieviläiset turvakärkikengät. Joo. Ja pistikö ne? Siis niillä mä menin sinne. Siis menikö läpi? No meni ne silloin. Pakko, ei vaan ollut paljon vaihtoehtoja, kun ei ollut muuta kenkiä. Niin, mutta siis huomasko ne? Huomasko ne siinä, että ensin mä näen ylimäki, mitkä nuo kengät on. Mä oon, no sori, jää kotia kengät. Miten sinulla voi jäädä kotia kengät? Ja sitten niistä tuli oikeastaan läpäät niistä meikän kengistä, kun semmoset sieviläiset turvakärkikengät, työkengät. Niin mä leikkasin niistä semmoset läpärin malliset. Ne oli niinkö läpärit. Ja niistä tuli semmoset kiertokengät, ne meni yhdelle pollelle sitten. Ja se otti ne, ja siitä meni monta vuotta, niin joltakin. Joku vielä joskus sanoi, että äijän kengät pyörii Sodankylää. Sotilaspoliisi siellä osastolla. Nyt jos joku on siellä, ja en usko, että ne voi olla enää ois kyllä kova. Jos siellä vaan pyörii semmoset mustat sieviläiset, niinku, ei ne voi pyöriä enää, ei ne voi olla ehejät enää ne kengät. Ei voihan ne, kato, kyllähän meilläkin jätettiin perinnöksi tavaroita. Ne oli niinku semmoset, ja mä antanut sille spolle, kun spollella kesti se 8 kuukautta, kun se kesti se aika siellä, ja me päästiin puolella vuodella, niin ne jää niinku niille. Jos se vaan, se ainakin oli jatkanut ne eteenpäin, mä kuulin sillä, en nyt on siitä nyt aikaa, kun on viimeksi kuullut siitä, että ne vielä pyöri siellä. Niin. Mutta jos on Sodankylän Sissi-komppanissa spollella tai jossakin siellä pyörii mustat semmoset sieviläiset kengät, mistä on leikattu niinku semmoiksi vähän niinku släpärin tyyliseksi niin ne on meikään. Tuo olisi kyllä kovaa, kun löydys. Mutta ei ne voi, mä veikkaan, että ei ne voi olla ehejät enää, ne oli aika resut jo sillä. Mutta mennäänkö eteenpäin Intti-juttusta? Äijältä kakkostilalla oleva. Kakkostilalta oleva setti on miten mä niin, tää on kans niinku semmonen, mikä kossina jää mieleen ja meidas märyy tulla. Joo. Säneltä oltiin saatu, Säneltä eli isännältä, iskältä.
tuokin on lempinimi. Niin Säne. Säne. Aika hyvä. Säne ja Mäne. Se on niinku isäntä ja ensin oli niinku Mäntä ja Säntä, isäntä, Niin emäntä. Sitten No tuli, sanon mäkin Mäntä sitten monesti. tuli Mäne, Säne. Joo. Meilläpä on sanottu aika monestikin sen. No en mä nyt ite meissä huua, että Säne Säne. tuppa tänne. Joo. Kyllä on iskä, mutta Niin, no kyllä mäkin puhun. No jos mä isälle puhun, niin mä kyllä sanon, että isä. joo. Sitten jos jollekin muulle, niin mä sanon, että Sale. No joo, kyllä joo itekin. Niin ne oli antanut mulle ja mun siskolle karkit. Mä muistakaan, yhdet karkit näin ja oltiin saatu, kato, se oli harvinaista, että makiaset oltiin saatu ja Joo. yhdet karkit kato se iltaan. Ja meikä otti härriä näin kato koko ja Ella oli syönyt sen karkin jo. Ja oman karkin. Ja mä koko ajan, mulla oli se karkki ja kaikkia härretteenä, hei, jos sä oot kiinni, niin saat syödä. Joo. Sitten kaikki Äijä kunnon härkkiä. koko ajan niin nuo härkät, jos sä oot kiinni, niin saat syödä. Joo. Sitten se jotenkin lipees se karkki meikän Ai, käästä, ai. tippui maahan, niin Ella samaten kontolle siihen ja suuhun se karkki. Meikä jäi märännyt ilme naamalla kattoo siihen ja se meni siinä se meni niinkö siinä se karkki, eikä saanut uutta. Voisi sanoa jopa, että täysin ansaittu. Se oli ansaittu, se oli niinkö ansaittu se ja se meni siinä, ei mitään toivoa ollut Ihan saastaa oikein. karkkia. Märy siitä tuli ja varmaan hirviät raivarit kamariin, mutta ei sitä niinkö toista karkkia saanut ja ihan oikein. Joo, joo. Oikein niinkö mehusteli sinne, että Joo. jos sä oot kiinni, niin Ai, eiköhän ai, jotenkin lipsahti. Varmaan oli just käynyt keihästä heittää ja pikkusen niinkö oli lipsahtanut siinä. Ai. Siinä on niinkö meikän kakkonen. Aika kova. Ja ansaittu pettymys. On. Meikän kakkonen menee yläasteelle 8 ja 9 luokalla. Meillä oli aina joka vuosi pelattiin luokkien välinen säbäturnaus. Joo. Meillä oli tosi hyvä luokka. Me oltiin aika hyviä aina. 8 luokalla voitettiin, se oli semitiukka vielä 8. Ei ollut vielä erot kasvanut niin isoksi, että olisi ollut semmoinen selvä voitto. Niin olisiko joku 5-2 voitettu meidän luokka? Siinä oli eka tietenkin niin alkusarjapelit ja sitten lopussa Joo. oli 2 jäljellä. Me tietenkin finaali voitettiin. Semitiukka 5-2 about voitettiin. Joo. Itse tein hattutempu siinä. Dominoin kenttää. 5 maalista 3 saa aika Niin, hyvin, joo. mun mielestä hyvin. Se on yllättävän Ja siellä hyvin. jaettiin, siellä oli todella hienot itse tehty semmoset niin MVP-pokaalit. Siinä Joo. oli sähäilypallo, kullattu sähäilypallo ja sitten siinä oli semmonen Joku kyltti. savitaittelija tehnyt sen. Ei kun ne oli ihan koulussa rakennettu. Niin ne oli silti puutyötunnilla tehtiin. Joo, Joo. ne oli silti hienoja. Siinä oli laatta Joo. kans, että joku MVP. Joo. Jotakin tämmöstä. Mä ajattelin, nyt muuten tulee MVP. Joo. Ai että näyttää hyvältä hyllyllä. Niin meidän maalivahille annettiin Mitä se. Vaikka me ihmettä? dominoitiin sitä peliä, eihän se saanut edes vetoja sinne. Ja päästi 2 maalia, niin sille annettiin. MVP. MVP-palkinto. Heti. 2 maalia oli päästänyt. Ja meikä tehnyt hattutempu. Eikä siinä mitään. Mennään seuraavaan vuoteen. Joo. Taas finaalissa. Nyt oltiin oikeasti ylivoimaisia jo. Voitettiin joku ehkä 9-3. Joo. Tosi paljon. Mulla oli hattutemppu ja otin muutaman syötönkin vielä siihen. Taas. Täyttä dominanssia. Ja mietti, että nyt Joo, MVP. joo, ja sitten meidän vastustajakin, kun sitten tuli kuuluttaa siihen meidän luokanvalvoja, että joo, nyt annetaan tärkeimmälle pelaajalle palkinto taas. Joo. Vastustajakin sieltä, että no niin, Pake, come on, käydään hakemassa palkinto. Vittu sille maalivahille taas! Mitä Joo, aivan täysin nolla pelisilmällä se meidän luokanvalvoja. No on. Antoi sille mokeille ja se oli päästänyt taas muutama maali ja itse painanut 3+3 siihen ja en saa sitä palkintoa. Juha-Mattikin olisi tajunnut, että kelle se ois. palkinto pitää Ja antaa. vastustajakin oli, että mitä ihmettä, että miksei Pake saanut tuota. Mitä ihmettä, heti. Heti. Yksi kovimmista ja mulla ei ole edelleenkään MVP-pystiä yläasteen sähäilystä. No voin kuvitella. Ja se vielä niin se oikein miettii, että nyt se tulee. Ja kaikki oli se, että no niin Pake, come on Pake. Tuo Itse siellä oottaa, no niin nyt se Niin, ja viime vuonna jäi saamatta. Niin ja justiin vähän niin, että no Niin. joo, ja sitten ei. Se on Joo. määrä, voin kuvitella sen tilanteen. Joo, ja totta kai mä sinne. Niin. Hyvä mokke. Meillä oli aina, niin oli, vaikka koulussa oli sähäily tai jotakin pelattiin jalkapalloa tai tämmöstä, niin Juha-Matti Opa jakoi aina semmoiseen herrasmiespalkinno. Se ei ikinä niinku, se ei ollut palkinto, vaan se oli maininta, ei me ikkä täytty saada sitä mitään. Joo. Mutta se oli aina mukava saada niinku joku vaikka se jakoi se aina semmoselle niinku, joka on niinku antanut kaikkensa, semmonen palkinto. Ei välttämättä joo. se, joka on paras. Tsemppipalkinto. Semmonen, joka on Semmonen, niinku joka annetaan lahjattomille. Niin, no käytännössä lahjoittamille.
Lahjottamille. Se on aina sillä. Se on sille, mutta, mutta kuitenkin saa niinku sillä vähän, semmonen oli aina niinku siellä, mutta ei se, mä en muistaakseni tainnut sitä kovin monta kertaa saa. Kyllä mäkin iskin sitä pörssiä aika huolella siellä ja äijä oli kova pellaan sä. Dominoi sitä lajia. Itse asiassa nyt kysyttiin meikin pelaamaan yhteen joukkueessa täällä. Ja aina käynyt nyt vähän hakkaa pelaamassa sähälyä. Kyllä mä veikkaan vielä, kyllä ne käjet sieltä löytyy, mutta kyllä ne tulee selkärangasta. Pikkureenille niin kysyvät tuolla, en muista enää mikään joukkue se oli, mutta pelas jossakin tässä Helsingissä ne pelas, niin kysyvät meikin. Ensi kaudelle pelaa, mutta ei kyllä se taittaa olla. Onko uraa siinä? Voi se olla, että tommonen niinku, ei jaksa ehkä lähteä tommoseen. Joo. Tuommoista enää pelaamaan. Kyllähän me täällä joskus pelattiinkin aika paljon. Joo, mä silloin kun muutin tänne, niin oikeastaan lopetin siihen aikaan. Sähälyn pelaa. Itehän täällä vasta pelas. Mä pelasin paljonkin täällä. Joo, me pelattiin Haapavedellä varmaan 5 kertaa viikkoa. No tosi paljon. Oli se itellä kanssa oli melko paljon. Kyllä sitä ainakin melko paljon tuli hakattu. Kyllä. Ei sillä ollut muuta tekemistä. Ei siellä ei kyllä oikeasti hirviästi. Sitä siellähän sitä hakattu. Oltiin me hyvä. Me ihan niinku yläasteella. Mietin, me oltiin ihan nappuloita. Jollain 8-luokalla me kierrettiin niitä puulakiturnauksia sillä alueella. Kyllä me ihan pärjättiinkin. 9-luokalla taidettiin jo voittaa ensimmäinenkin. Okei. Meillä oli tosi kova porukka. Sievilästä oli jo alkovia pelaa. Joo, niin oli. Niille ei ainakaan, mutta niille ei ole kato jäähallia siellä. Niin, ne pelas kaikki ne pelas vaan sähälyä. Mutta pelaa varmaan vieläkin, mutta siinä oli kovia. Niin, on varmaan vieläkin on kovia pelaa. Joo, kyllä mä muistan. Sievi oli aina kova. Ne oli kovia ja niitten kanssa pelattikin itse asiassa aika paljon. Me kättiin monella vuorolla Sievissä pelaillakin. Joo. Ne oli kovia. Joo, ja Sievissä oli turnauksia myös. Muuta. Niin olikin. Kyllä. Muistaa kerran yhdessä, siellä oli aina semmoinen kuin yösähäly. Joo. En tiedä, onko enää nykypäivänä. Raahessa oli myös. No on varmaan aika monessakin paikassa. Siellä oli ja sitten kerran vein tuossa mulla, mä muistan, kun kaikki repesi nauramaan. Niin takaperin juoksin näin. Ja ootin niin syöttyä, että pakki syöttää, kato mulle sinne vasen palatta, missä mä normaalisti oon. Ja sieltä lähti yleensä heti joko one-timeri tai sitten pikku kikalla, niin rannari yläpeltti. Niin ootin ja takaperin näin juoksin niin, ja ootin sitä syöttyä ja kikoli taakse. Mutta tuli laita vasta ja tuohon pökkäs ja siitä selällä. Ne katsojien päällä. Hei, tuossa tuli muuten mieleen, kun puhuttiin äsken niistä lempinimistä, mistä on tullut. Niin yhdelle meidän kaverille on tullut Yösäpästä lempinimi. Sitä sanotaan tehoksi. Ja ihan sen takia, koska Yösäpässä... Ei, se ei ollut edes pelaamassa. Mutta Yösäpässä niin se ei ole aina teho urheilujuoma, eikä mitään. Ei liity siihenkään mitenkään. Mutta katsottiin yhtä peliä, sitten katsomassa oli joku tosi raskas äijä, se huusi koko ajan, että Paavo tehoja Paavo huusi siellä. Ja sitten me ruvettiin matkimaan sitä. Sitten se, kenen lempinimi on Teho, niin se on tosi kova sähälyn pelaaja. Joo. Niin me ruvettiin sitten sille huutaa, kun se meni pelaa. Niin, Teho, ja sitten jotenkin sitä muodostui Teho, ja se on edelleen Teho. Ne vaan jostakin niitä tullut. Ja siitä on tietenkin tullut nyt Tehis ja kaikkea tämmöisiä. Kyllähän niitä, niin ne vaan jostakin niitä tullut. Niin se on. Ne vaan jostakin tullut. Mennäänkö mekään ykkössä? Mennään. Ei yhtään rönsyille tämä. Ei, se ei haittaa kyllä yhtään. Ja meillä on itse asiassa toivottukin tuossa pitempiä jaksoja. Tai, niin joo. Tai ihan yksityis DM:kin on tullut. Niin on tullut taas pitempiä tai sitten pari kertaa viikossa, mutta en mä tiedä kuitenkaan nyt alakkuun, niin vetään kuitenkin tälläkö. Tää on mun mielestä hyvä tahto. Tämä on hyvä ja sitten ei kulu kaikki jutut liian nopia, kun tässä kuitenkin niin loppuu kohta jutut. No, kyllä joutuu ammenttaa jo vähän väkiä. Tai itse asiassa ne on loppunut jo kauan sitten, mutta ykkösjuttu on semmonen, kun tää on periaatteessa semmonen hyvä ja huono. Silloin se oli hirviä pettymys. Koulussa katon uintia ja uinieläkkeen on vaan hirviä nälkä. Joo. Ja uimasta tultiin. Oltiin kato jo syömässä ja sitten uimaa ja uimahallissa ja sitten tonne koululle. Ja meillä ei kato saanut mitään välipallaa siellä. Kauhia nälkä, niin välitunnilla niin eiköhän niin meillä oli monesti tapana, niin, että käydään näkkäriä varastaa sieltä koulun keittiöstä. Joo. Sinne keittiö ja löydettiin sen. Siellä oli iso koulunäkkipaketti ja voinappa ja sitten kato niitä taskuu sieltä ja välitunnilla johonkin ja sinne järsimään niitä. Joo. Ja hirviä nälkä ja eiköhän niin, ei teekki oli niin, että nyt päässä niin syömään. Aivan järjetön nälkä ja sä tiedät senkö nälkä on. Totta kai. Niin, siinä ja päästään koululle, niin siellä oli pari seppää. Ite oli niin se, joka niin osasi sieltä käydä hakkeen, että sitä ei niin kämähä sieltä. Joo.
niin eiköhän pari seppää ollut käynyt aikaisemmin sieltä ja Ai. samaan tien niin kärähästä nyt on haettu näkkäreitä ja hirviä valitus päälle siitä ja ei jäätti kato siltä päivältä niin ilman näkkäriä. Ei ollut enää niin mitään asiaa enää niin lähteä hakkeen näkkäriä siinä. Niin. Muistaa, se oli kuule nälkä se loppupäivä koulussa. Mutta sen jälkeen itse asiassa siihen taisi tulla semmonen homma, että uintipäivien jälkeen niin oli saattiin näkkäriä ja tavallaan pikku semmonen välipala. Kyllä meillä oli aina välipala ihan joka päivä. Se oli tyyliin niinkö... Joka päivä? Joo. Niinkö tyyliin, olisiko se ollut 2 tai 3. Kuitenkin yksi välitunti oli niinku sai käydä hakkeen näkkäriä. Ei meillä ollut. Ei, meillä oli ainoastaan 11 akkaa oli se ruoka. Joo. Ruoka ja sitten oli sen jälkeen... Ei ollut sen jälkeen niinkö mitään. Vaikka oli 4 asti kouluun, niin ei siinä niinkö ollut mitään ruokkaa. Onpa huono systeemi. Sitten tuli, sen jälkeen tuli niinkö meidän aikaa. Uinin jälkeen saattiin aina näkkäri. Joo. Mutta ei meillä niinkö mitään välipallaa ollut. Eikä ollut muistaakseni... Melko tyhmiä. Oisko yläasteella ollut? Yläasteella saatto olla. Oli, ehkä siellä se oli meilläkin oli. vaan yläasteella. Yläasteella ehkä oli, mutta ala-asteella ei ollut. Mutta oliko siellä edes niinku 6 tunnin päiviä? Kyllä meillä ala-asteellakin joskus oli 4 koulua. Oli siellä joskus 8. Ja ei saa välipalla. Niin. On kyllä pöhölö. Kyllä meilläkin, kylläkäs se ala-asteellakin oli meillä joskus varmaan 804 koulua. Vai oisko ollut kuitenkaan 8? Olisiko se ollut 10 tai? Niin. Paha, ei kyllä muista. Ei muista. Yläasteellahan oli kyllä. Oli, silloin oli. Mutta silloin saattiin välipala kyllä. Mäkin muistan, että välipala välkkä oli ehkä silloin. Välipala kyllä. Välkkä. Kyllä. Ei varmakaan, ei muista aivan tarkalleen. Mutta tuo on just niinku noissa varkkaushommissakin, niin kun siinä on monta, kun vaikka kävi yläasteella tupaakilla, jos nää menit porukalla, niin kyllä näet jää kiinni. Ei muuta kuin yksin käyt, niin ei jää ikinä kiinni. Ei nää voit kävellä ihan normaalisti pois. Niin voi. Joo, ei mitään. Yhden muistan, kun me 1-2-luokalla syöttiin, kato luokassa. Luokassa ja sitten oli, muut söi keittiössä, me syöttiin niin luokassa. Ja luokkaa tuotti sen ruokansa. Mulla kärryllä aina oli 2 semmoista paria, joka haki sen kärryn. Joo. Ja siinä oli, semmoilla tarjotin kärryllä semmoilla. Tuli ja siinä oli se ruoka. Ja sitten oli aina semmoista, että kun meni käytävää pitkin ne tuli siltä, niin mentiin aina siihen alla niin näin makkoille. Ja ne veti niillä kärryillä aina päältä siitä. Ja niin. semmoista peliä, niin kerran olisi pakettia ja jauhelihan kastiketta. Aivan niin kuin vimpan päälle ruokkakin vielä. Joo. Niin eiköhän Rollo ja Iikka niin tempassu siihen oven. Joku oli siinä, en tiedä, olisiko ollut minä tai joku siinä alla, ja tempas semmoiseen oven kulmaan sille ja levesi koko kärry siihen ja paketit lattialle, niin jouduttiin oottaa niin kauan, että 2-luokan syö. Ja niin se mitä niiltä jää, niin on meille. Siinä on myös semmoinen, että kyllä oli ne On ne pöhölejä kyllä ollut. On se kaikenlaista. Mennään. Meikä ykkönenhän on. Mä luulen, että aika moni voi samaistua tähän. 2016 jääkiekko World Cup. Ja ylipäänsä Lauri Marjamäen aikakausi. Joo. Jääkiekossa. Täys farssi. Se on äijän farssi. Joo, mä nostan tuo ykköspettymyksi. Se oli kyllä farssi. Mieti, koko World Cupissa 1 maali. 1 maali. Kuka teki? Ei voi noin käy. Niin olikin, se oli ja se oli komia maali. Oli, mä en jotenkin muistaakseni en kahtonut niitä pelejä. Itse olin kyllä, ootin pitkään, sitähän hehkutettiin. Sitä oli kyllä hehkutettu, kun oli pitkää aikaa semmoinen, niin pitkää aikaa, että nyt on tulossa. Ja Niin, no tämmönen se oli. Se oli kyllä semmoinen, että se oli jotenkin semmoinen, kun vielä Jalonen dominoinut. Vähän sama mikä nyt Pennasella. Niin. Jalonen dominoinut. Ja sittenkö sä et... Se on vaikea tulla siihen. On. Jalonenhan pystyy sanoa ihan mitä tahansa ja se pystyy niinku... Se on niinku päällikkö ja päällikkö. Ja nyt jos joku Pennanen tulee, niin ei voita, tai Marjamäki ei voita, niin sitten kun ne rupeaa vielä kiukuttelee siitä, niin se on aika... Se on niinku... Älä rupia suomalaisille, jolle niinku on tärkeintä maan päällä, niin... No on se. Niinku jääkiekko, niin sitten kun et pärjää, niin siinä niinku kiukuttelee ja kaikkien. Se oli kyllä... Marjamäki oli kyllä. Kauan se oli? Se oli 18 kisat. Ai Marjamäki. Oliko se 17 kisatkin? En mä kyllä muista. Eikö 16? Siis 16 oli se World Cup. Niin olikin, se tuli niihin. Se tuli just niin. Niin se taisi olla, joo. Ja sitten Jalonen tuli takaisin jossain vaiheessa. 16 kisat se oli.
Suomi oli finaalissa 2016 Venäjää vastaan MM-kissossa. Mä en niistä muista mitään. Oh. Ei, mutta silloin ei kuule ollut vielä Jalo. Eikä tuo Marjamäki. Niin, se oli syksyllä. Karjalonen oli, siinä syksyllä oli World Cup. Karjalonen Niin. oli silloin keväällä. Karjalonen oli keväällä. Suomi hävisi muistaakseni 6-1 Venäjälle finaaliin silloin 2016. Okay. 16 Patrik Laine oli silloin. Aho Mä oli en muista silloin. yhtään tuota. Oli. Mä muistan ne junnukisat 16. Mä itse asiassa muistan siitä, kun mä olin muuttanut just silloin vähän ennen niitä kisoja tänne. Ja Joo. Pakkalassa ja kannattiin jokkeen terassille tehtiin studio, sohova sinne Ai et. terassille ja siinä sai kato, niin sai pihalla kato siinä ja maalappia vetästä siinä Joo. samalla ja siihen telekkarit ja nämä. Niin silloin oli. Viimeinen Patrik Laine päivä. iski silloin niitä maaleja, Aho oli silloin kissossa. Joo, kyllä mä ne... Suomi oli finaalissa silloin, Venäjälle hävisi sitten finaali. Joo. Oliko Kaikkea Kanadalle? No, en muista. En jompikun. muista Saattoi kyllä. olla Kanadallekin. Joo. Eikö 14 ne hävisi Venäjälle? Niin olikin. 14 hävisi Venäjälle 6-1 ja 16 Kanadalle. Tarkastetta. Tarkastetta. 14 oli olympiavuosi. Suomi sai ronssia. Niin olikin. Mä muistan itse asiassa, kun Intissä oli silloin. Niin. Joo. Kisat 2016. Jääkökö maailmanmestaruuskisassa Venäjällä järjestetty kisat? Kyllä, Kanadalle ja Suomi 2. No niin. Joo. Joo, ja 14 hävisi Venäjälle. 6-1. Hirviät tuomarisysteemit oli, että tuomari. Niin oli. Se oli se vuosi. Se oli se. Totta. Mä muistan sen, kun me silloinkin oltiin Intissä ja katsottiin sitä Joo, finaalia, joo. että nyt tulla ja ei mitään. Joo, meilläkin oli muuten, Intissä oli hyvät kisaa katsomat. Tai ei kyllä, mä olin 15, niin ei silloinkaan tullut menestystä, niin se jäi sitten aika lyhyyn. Niin joo. Mutta mä muistan, että Kärpät voitti silloin, niin mä katsoin Pohjoisessa. Siellähän on kaikki Kärpät. Ne jep. Ne oli yhtä tärkeitä ja Kärpät voitti silloin. Niin voitti ja 14 voitti kaas. Joo. Mä olin Intti-bussissa, kun Sebastian Aho ratkaisi jatkoajalla. arva missä mä olin. No. Raksilan lehtereillä siellä kahtavassa. Oikeesti? Pikkusen kova. Mä olin Raksilla siellä Ai. kahtavassa paikan päällä. Mä muistan, se oli aivan täynnä se Raksila. Me oltiin kaverilla siinä ja edellisenä päivänä oli niinku tuolla Tampereella siis oli peli. Ja se, että ratkiako se jo siellä ja sitten mietittiin, että ei ratkenut siellä ja ei saatu lippuja, kato sitten, kun nehän meni heti No kaikki. mennehän ne jo. Jostakin torista sitten löydettiin ja saattiin itse asiassa ihan niinku siihen hintaan, että muistaakseni ei tarvinnut maksaa edes niinku ylimääräistä siitä. Joo. Kaikille liput sinne ja ai jettalina. Meillä oli Todella tietenkin kova. seisomapaikat oli siinä niinku laijaa vieressä, että sitä niinku hirviä se näkösetti ei ollut se siinä. kiinnosta. Mutta yksi erä oltiin siinä ja sitten kiivettiin sinne jonnekin ihan Joo. lehterelle. Joo. Oli se pikkuinen hurlum hei. Kyllä siellä, varmasti. siellä, mutta varmaan oli edellisenä vuonna vielä kovempi kuin Aaltonen ratka. Silloin mä olin Intissä. Joo. Tää oli itse asiassa Intistä lomalla, kun oli se. Se on kyllä jäänyt kans mieleen. Aaltosen takatukkaan ja hulmua jatkoa. Se oli se. Pikkusen kovia muistoja. Se oli kova. Ne oli kovia. Kaukana on nekin ajat taas Ite lähet märyn kanssa kotiin. No niin, äijällä oli joku märynkkauskotiet tarina. Joo. Meillä on itse asiassa tullut näitä aika paljonkin näitä märynkkauskotiet tarina, mutta kun ne on semmosia, ne tässä saa semmoista lyhyempää muotoa, että Niin jo. ei tuntia tarvitse kertoa täällä sitä lukijasta. Mutta jos ei ole kerennyt eikä jaksanut, eikä itekään eikä muotoilla sitä. Joo. Tämäkään ei ole minun tarina. Tää on Onko meidän kuulijan vai? Ei kun tää on jostain jostain talk showsta. Mä en muista sitä nimiä, kuka sen kertoi, mutta oli erittäin hauska semmonen kakkatarina, kun se oli mennyt syömään meksikolaiseen ravintolaan. Joo. Sitten oli tullut tietenkin kakkahätä ja mennyt sitten vessaan. Tärräyttänyt sinne pöntön tuutin täydeltä ja sitten oli ihan normaalisti vetässyt pöntöjä. Ei ollut mennyt se kakka alas tietenkään. Joo. Oli yrittänyt 5 kertaa, 6 kertaa, ei mene alas ja 7 kertaa, ei, se kakka siihen jummiin siihen pönttöön. Sitten se mietti niinku siinä, että onkohan tämä niinku moraalisesti oikein, että jos mä lähden tästä vaan veksi, että se jää se paska tuohon. Sitten se pohti siinä hetken, että ei pakko kai mun käydä henkilökunnalle sanoa, että täällä on kakka ja tuohon, että tukossa tuo pönttö. Ja se oli mennyt sitten henkilökunnalle sanomaan siitä ja nämä ei ollut puhunut sitten englantia.
yhtään. Eli ei samaa kieltä ei ollut löytynyt. Ei ollut löytynyt samaa kieltä. Joo. Niin se oli yrittänyt niinku selittää käsielkeä. Ei ne ollut ymmärtänyt, mitä se oikein tarkoittaa. Sitten oli, että no tuu kahtomaan, että mä näytän sulle, että mikä on ongelma. Ne oli mennyt sinne vessaan. Sitten oli sanonut sille työntekijälle, että kato. Ja vetänyt sen pöntö. Ja se kakka oli mennyt suoraan sisään alas. Ja se oli kahtonut tämän takia, kun mun piti tulla tänne, että sä vedät pöntön mun näin. Tuon takia, kun tää halusit näyttää tuon paskaa. Niin se oli mennyt suoraan ykkösellä semmoinen paska sinne. Tää on oikeesti, mä en tiedä miten tämä voi olla, miten tässä voi olla tämmönen yhteensattuma tässä hommassa. No. Mä olin kertomassa täysin samaa Oikeasti? juttua. Mä olin kertomassa täysin samaa juttua, ainoa vaan, että Juha Vuorinen on sanonut, että mä kuuntelin vanhoja aamulypsyjä, tuli mieleen. Ja mä kerron tuon Juha Vuorisen jutun, että Vuorinen oli ollut niinku laivalla. Toki se on kertonut varmaan se omasta näkökulmasta ja voi olla, että tää on vanhempikin juttu. Mutta siis aivan täysin. Mä olin niinku, ja mä vielä, kun sä lähdit kertomaan tuohon kakkoon, että tähän passaa hyvin tämä mun juttu tähän perään. Se on täysin sama juttu. Onkohan se sama juttu, mikä on vaan kiertänyt jossain netissä? Voi olla. Muut kertoo oman asian. Niin on, se voi olla, että se on niinku sama juttu, mutta on se varmaan jostakin niinku lähtöjiä niinku alun perin oikein, kyllä. Mutta on se... Vähän mä nauroin. Mutta meet sinne, niin se työntekijä kahtoo taas, sä haluaisit näyttää ton paskan vaan mulle. Nuustakin saa niinku hyviä, tai aika moni hyviä niinku sketsejä tehtyä, tuommoisista niinku, tai aika monethan tekeekin just tuommoista tarinoista just, niin sais varmaan aika hyviä. Monihan ammentaa niinku tosi elämän tapahtumista. Jep, oli just niinku, siis voiko tää olla niinku sama tarina? Joo, niin mutta en ole kyllä Juha Vuorisilta en ole kuullut tuota tarinaa. Ja mä oon niinku, siis jostakin vanhassa aamulypsyssä, niin se tuli vasta, ja se on niinku Vuorinen on sanonut se. Joo. Mutta varmasti on niinku sama tarina sillä niinku, niin. Että se just, että henkilökunta ei puhu suomi, tai taas samaa kieltä ja sitä. Joo. Niin, onhan se huumori niinku. Oo. Itellä tuli tossa niin viime viikolla niin siinä lähikaupalla. Siinä on semmoset penkit ja välillä käy siinä niinku istuskelee. Joo. Istuskelee, tämä nyt ei liity tuohon tarinaan millään lailla, mutta niin, siinä, ja sitten saattaa ottaa sitä Red Bullia jäätelöjä. Siinä on tehty penkit, niin istuskelee siinä. Joo. Siinä Östersundiin K-Marketille iso saudatti. On hyvä kauppa. Joo. Siellä on siellä palvelu pelaa niin siinä. Ja itse asiassa meidän yksi Märynkkäs kuuntelija fani tuli yksi päivä. Niin. Joo, tuli morottaa siinä. Niin. Siinä istuskelin näistä. Siinä tuli semmonen pyörä. Siinä mennään aika paljon pyöräiltä. Semmonen porukka tuli siihen. Ja ne otti kanssa jotakin juomia sinne ja istu penkillä ja joo. Ja mä kuuntelin niinku sitä niitten tarinaa. Tämä niinku kertoo tämmöstä ihmistyypistä. Ne puhuu jotakin niinku maatilloista ja pelloista. Ja tämmöisistä, että niinku, miten noi kaikki vehkeet ja traktorit ja kaikki, niin ne vaan isonee ja isonee. Mutta pellot ei kuitenkaan niinku isone ole yhtään niinku sillä tavalla, että ei täällä niinku pellot isonee. Mä en sitten voinut olla, niinku, mä nyt liityn tähän keskusteluun. Että mua on pakko liittyä tähän keskusteluun. Mä sitten siitä niinku naapuripöydästä, että sori, että kuuntelin teidän juttuja, mutta kyllä ainakin tuolla Pohjanmaalla, missä itse on, niin siellä ainakin niinku pellotkin isonne. Ja ainakin meillä pääsillä niin tehtiin vielä, just tuli, kun on ollut pieniä peltoja, niin tuli niinku, että kaikille tuli nyt semmonen yksi iso pelto. Tavallaan saman verran maata, mutta kaikille tehtiin vaan semmonen yksi iso peltokovehkeet isonne. Ja mä ainakin siihen, että tavallaan oikaisin, että kyllä ne ainakin siellä niin on sillä. Joo. Kaveri ei sanonut mulle niin mitään. Se vaan niin toljotti. Vähän sillä, että mitä nää puuttuu tähän niin meidän keskusteluun. Sen ne muut kaverit kyllä, niin ne oli sillä niin mukava olosia ja heti niin kiinnostutti. Näin. Ja mä että joo, ainakin tuolla Nivalossa päin, missä mä oon kotoisin ja itselle meilläkin maatila ollut, niin jonkun verran tiedän niitä. Ja se kahto niinku halappaa makkaraa. Menikö kiusalliseksi? No ei se nyt se sillä kun kuitenkin ne muut sitten sinne jututti, mutta tuli niinku semmonen fiilis, että mikä tuo äijä niinku on, että se ei niinku osaa tavallaan, se jotenkin päti kato niille. Se päti niille niiden kavereille, että se tietää näistä asioista kaikki. Ja sitten ei tiennytkään. Sitten se niinku alkoi siinä, että no ei täällä ainakaan täällä niinku Helsingissä täällä niinku pellot. Mä että no ei, siihen niinku sannosta sille. Että no ei ne täälä hirveästi kasvakka, että täällä ne yleensä niin rakennettaa taloja. No niin, taloja, eihän täällä nyt maatallot enää juuri olekaan täällä pääkaupunkiseudulla. Niin. Täällähän ne niin katot, niin kaikki pellot, niin nehän tontteina. Niin se on. Mihin täällä mahtuisi edes kasvamaan pellot? Eihän ne mahu täällä kasvamaan mihinkään ne pellot.
Mutta kyllä tuolla niinku mehtiä raivattaa pelloksi ja sitten peltoja niinku suurennella. Niin, täällä metät raivataan niinku asunnon. niin. Siihen kanssa niinku kahtoja, se ei niinku siihen päässyt pätemään. Joo. Tai niinku se nimenomaan päti niitten kavereille siinä. Ja vähän niinku, Äijä pääsi laukkoon. No mä pääsin laukkoon väliin. No sitten ei se juttu jäi siihen. Sitten ne kuunteli niinku siinä kun jatkoo sitä kuuntelua, ne vaihtopuhujat ja kohta ne puhuu niinku raksamiehistä ja raksamiehen niinku palakkosta ja tämmöstä. Joo. Ei täällä niinku nykypäivänä enää niin raksamiehiä, niin ei niillä ole varaa käydä missään ruokapaikoissa syömässä. Ei niitä näe tuolla, kun meet johonkin ruokapaikkoihin syömään, niin ei niitä niinku näe missään tuolla. Ja mä astan siihenkin, niin mä en niinku voinut olla heittämättä, siinä mä oli pakko, mä vielä niinku siihen heitin. Meinasin sanoa, että no niitä ei varmasti sillä sun simpukkapaikassa, missä sä käyt, niin siellä niitä ei näy. Joo. Eikä siellä sun vekepaikassa, missä sä käyt, niin siellä niitä pake saattaa olla siellä, mutta muuta ei. Mä käyn katsomaan ruokalistaa. Niin, että kun katsot niin joku normi peruslounaspaikka, niin kyllä vaan niin raksamiehiä on ihan täynnä se paikka. No, en tiedä missä, heitin vaan, että no kyllä nyt ainakin itse kun raksa-alalla tuolla touhua, niin kyllä siellä vaan niin raksaukkelit, niin kyllä ne vaan syömässä käy siellä. Siihenkin niin kahtovaa. En viihtinyt sitä sen enempää. Se niin kahto sillä, että se yritti katsoa taas pätiä niille siinä, mutta oli just semmonen varmaan just jostakin, no sieltä jostakin Sipoossa merenrantahuvilalla asustella ja käy jossakin simpukota syömässä, niin eihän siellä niitä raksamiehiä näy. Se on hyvä, kun joku pätee asiasta, mistä se ei tiedä. Mutta tuon tyylinen ihminen tavallaan se, että niin, kyllä. Se näki, että siltä meni ne sen kaverit, kyllä ne oli niin heti niin ja alkoi munkin kanssa jututtaa ja tavallaan sillä, mutta se vaan kahto ja toljotti, että mikähän ukkeli tämä. Mitä tuohon sanomaan? No, olet väittänyt faktaksi jotakin, mikä ei ole oikeasti totta. Niin. Ja tässä tuli vaan mieleen tämmönen vähän hupainen tilanne kävi tossa. Kyllä. Mennäänkö vaktoihin sitten? Mennään vaktoihin sitten. Mistä me saadaan vaktanappi? No sitä en kyllä tiedä. Äsken osui kyllä hyvin. Niin osuukin. Se osuu. Olisiko se tämä? Se olisi posios. Ei, no annetaan posit tässä. Annetaan jotain posia tulemaan sieltä. Annetaan nopeasti posit tässä. Posia tulemaan. Onko sulla kellekään antaa posia? Mulla ei. Ei mulla. Annetaan meille. No mä meille. Meillä on kyllä hyvä podi. Annetaan meille. Märynkkäskotia podcastille posit tässä vaiheessa. Kuuntelijoille voisi antaa kyllä myös. Ja mä olin just tätä sanomasta kuuntelijoille ehdottomasti ja koko tälle niin setille. Tulee hyvää palautetta. Ja tulee rakentavaa palautetta, tulee semmoista niinku kehittävältä tuota isommalle, että tuo on nuo hyviä semmosia niinku, niin koko niinku märynkkäskotia niinku semmolle yhteensä. On makia, kun tulee sitäkin mehtäkonnasta keskellä yötä on tullut snappi, kun märynkkäskotia raikkaa siellä ja tulee niinku, että viimeisen päälle settiä ja tämmöstä. Niin on niinku makia. Kyllä se lämmittää sydäntä. Lämmittää se. Ja on niinku tuo. Ja rakentavaa palautetta saa antaa myöskin. Semmonen ei ole rakentavaa palautetta, että ootte vitun paskoja. Se ei ole rakentavaa. Se ei oo. Mutta ei semmosia harvemmin ole tullut. Tai on harvemmin on kyllä tullutkaan. No ei oo tullut, mutta jos kritisoi, niin kritisoi oikein. Niin, nimenomaan. Kritiikkiä otetaan kyllä vastaan. Ei oteta yhtään vastaan. No se on, noin pitää aina sanoa. No oikeestihan me ei kestetä sitä. Ei, saman tien podi. Bännättää se tulee tämmöinen. Pystytkö kuuntelijoita niinku bännää? Ei vaan anna kuulla. Voi niitä estää somessa. Niin, mutta en mä tiedä, voiko jossain Spotifyssa. No ei varmaan. Sitten jos ensimmäinen tulee kun tuommoinen, niin koko ajan, seuraava jakso, niin koko sen ajan, niin sen nimimerkkiä niin haukut. Niin. Aivan tunteessa. Tehdään nega-osio tänne erikseen. Haukuttaa jotakin. Kokkeleeko tuota löytyisikö sieltä faktat? Pake ovat faktat. Sieltä löytyy. Se on faktat. Niin, mä just sanoin. Faktat. Nyt mennään tosi ala-arvoisella faktalla, mutta pakkahan tämä nyt on käsitellä. On varmasti. Saattais arvata. Mikä on maailman pisin siemennesteen lentomatka? Siemennesteen lentomatka. Onko se on todennäköisesti nisäkäs, kun muut ei todennäköisesti Tää on ihmisen. Niin ihmisen? Joo, ihmisen. Ihmisen, no. Tai hyvin luultavasti ihmisen. Joo. Kyllä varmaan joku eläin tärrättää pitemmälle. Itellä monena aamuna niin tärähtää aika pitkälle. Niin. On se niinku, olisiko 5,30? Aika hyvä. 5,70. Aika lähellä! Joo, tämmönen. Mutta kyllä mä sanon kyllä, että aika rookie numbers mun mielestä. No on! Kyllähän se nyt
oikeinko sillä päällä on, niin lähteä se. Kyllä siinä täytyy olla muuten jackit tään. Se on ihan pommi varmaan, että siinä niinku ja kuka on, kellä on tullut mieleen niinku mitata? No, kyllä mä veikkaan, että aika monellakin on saattanut tulla mieleen, että ja kyllä se itelläkin on, no niin. Niin ja varsinkin jos se lähtee niin yhtäkkiä katot, että sen tai niin otat vaikka siinä illalla, että otanpa pikkuvarvit tuossa noin ja siinä yhtäkkiä sitten oikein säikähät sitä, kun se lähtee niin pienarilla on sit ampunut. Niin kyllä mä veikkaan, että se siinä vaiheessa niin vois se mitaa ehkä hakea ja niin mitata, että niin mihin asti se niin lähti. Itelläkin se jää sinne kattoon, niin se on vaikea mitata. No mittaat siitä sen maat, mutta sulla se ei tavallaan se, sun pitää, siinähän et nää sitä oikeaa määrää, jos niin jää katto. Niin. Sun pitää lähtönoppos ottaa tutka siihen viereen. Totta. Että se siitä niin tutka siihen viereen ja siitä laskea sitä, että miten korkealle se niin menisi. Kyllä. Mutta kyllä niin oikeasti mietin 5, ei se voi, miten... 5 se on aika kaukana. Siinä on no se, mä veikkaan, että siinä on täytynyt olla niin, että kusta mukana ja sitten se lypsytekniikalla. Niin, se on semmoisen niin suihkupommin tehdä. Niin, suihkupommin tehdä ja sillä niin päästä. Se ei, et nää voi, se on pitkästi yli tuosta tuonne nurkkaan. No, on se. 5,70, se ei... Jos miettii niin vaikka 3 äijää, niin se on niinkö... Se ampus 3 sinun yli sen. Niin, ampus. Ja se on niinkö, jos miettii, että niinku 5,70, niin siitä täytyy kuulua jo iso ääni, kun se lähtee. No. Täytyy. Ethän nää edes sylykäse. Mietipä, vaikka nää kuin äkäiseen sylykäse, jota semmosia niinkö limppaa, niin et nää 5,70 saa edes oikein niinkö limpattua. No ei, kyllä se on niinkö semmonen pikku... On se melkoinen pommi, kun se lähtee. Makiakaan. Just semmonen... Mikä tuo? Ensin kuuluu semmonen... niin joo. Mutta ei kärsi semmoista hiljasta näppiä ottaa. Ei. Mikä se oli? Jaskarunku. Niin, ja se on muuten, se oli Guinness World Recordsissa, niin se on joku virallinen. Niin on, eli se on niinku joku käynyt... On siinäkin, jollakin on duuni. On. Joo, mitä tänään töissä? No ei, pitäis siemennestettä käydä mittaamassa, kuinka pitkään lentää. Se työkoneiden arvolta ollut aamulla. Ja miten se siinä vaiheessa, kun se oikeasti tulee se, just se tavallaan, kun sä oot niinku siinä tekemässä sitä suoritusta. Niin kylläkään siinä pikkusen niinku ujonaa, kun siinä on niinku yleisö kahtamassa, kun sitten lähtee. 5,70. Tästä tämmöiset kilpailut järjestää. Pitää. Sehän kerkii ja sehän oikeasti, kun se tulee, jos se vaikka niinku harrastaa normiseksiä ja sitten kun laukii, niin sehän tulee suusta ulos. No niin. No varmaan siitäkin joku kisa vielä. Eiköhän niitä oo... Olikohan just aamulypsy, kun ne soitti sille runkkaan? Oli. Ei kun Suomeen. Se oli 3. Niin. Ronssimitalistille, vai hopeamitalistille. Se oli joku 3 sekkaa jotakin se. Joo. Aika nopea se on. No on se, ja jos se varmaan löysästä on niin siihen tärjähtänyt, niin ei se voi olla löysänä. Onka sen no kyllähän nää nyt saat. 3 sekuntia. No mutta eihän sitä nyt voi sillä, että sä niinku otat valmiiksi jo niinku siihen hollille ja sitten no pikku näpyy, kato Salla. No missä nää siinä otat pikku näpyy Salla? Niin no joo, ehkä ne on seissyt siinä yleensä. Tai joku puhelin tuonne ja äänettä, aika värinä niin, päälle ja soittaa siihen. Niin. Ei kyllä se on pitänyt ladata jo monta päivää siihen. No täytyy siinä niinku olla niinku pussit täynnä. Mutta on se, jos niinku 3 sekuntia, niin se on niinku... Ja kyllä mä sanon, että niinku Love Islandin jälkeen mä olin 7 viikkoa selipaatissa. Mä väittän se 5,7, niin se on vähän. Tai 3 sekuntia, sekin on vähän. Äijä olisi voinut kissoihin mennä. No, sen jälkeen olisi mä soittaa ehdottomasti. Otetaanpa jossakin podissa, niin soitetaan silleen. Nyt oli se, mikä se oli, ilmapillunuolen naama. Niin, se otti taas mestaruuden. Sama äijä. Sama äijä. Se on kyllä kova teki. On päällikkö äijä. Sillähän pitäisi soittaa. Mieti, maailman mestari. On kyllä sille kova. Pitäisi ehdottomasti soittaa. Se pitäisi saada melkein... Puhuttiinko me tästä joskus podissa? Puhuttiin me, joo. Ollaan me varmaan joskus ehkä puhuttu.
Ollaan varmaan Joo. puhuttu, kun siitä ei varmaan kauaa, kun se oli nyt tossa. Joo. Ehdottomasti Tuo olisi muuten kova. Hommataanpa numero ensin. Joo, pitää kyllä kysyä, että jos saatais se. Joo. Mä vaikka on se Ja jos ainakin... joku kuuntelija tietää, niin Niin, on se ainakin tuonne DM. Ilta-Sanomille ja tuonne haastatteluja antaa. Miksi No se niin. saattais vaikka... meille Antti- pikku ääni. Niin, ja semmonen pikku näytä, että Niin. miten se niinkö lähtee. Siinä oikeesti, kun sen painat sen pokaalin kanssa, se oli Koulasta muistaakseni se tyyppi. Joo. Sen kun oot käynyt mistä Hankasalmelta, missä ne kisat olikaan, niin sen kun pokaalin kanssa menet kuule takaisin Kouvolaan yhden, niin ei tarvitse paljon tyhjää nuoleskella. Ei. Saa kaljaa pöydät täyttä ja pimpirua sitten illalla. Jep. Joo, ei tarvi paljon paljon miettiä. Niin semmonen on yksi niin Nivalahan kävi nappaa Haapavelta Volkista niin ylivoimaisen voiton tässä viikonloppuna. Ei oo käynyt. Oli mulle vielä joku laitto, oli kato Haapavella tehty FC Volkin niin Kyllä mä oikeesti näin sen, mutta mä tämmönen ajattelin, että setti, ei niin ruveta puhua. joku laitto, että Olisiko meillä jotakin muuta aihetta? miten, itse että asiassa lähteekö tähän? Nivala märykkä. Pannaanko joku jinkku vaikka? FC 92 kakkosjoukkue. Ykkönenhän ei suostunut Haapavelle edes tulemaan, mutta kakkosjoukkueella ne sinne ja joku vielä niin vöyhötti Haapavetin, niin vöyhötti. Mitä ne? Sannakko näitä? Pätkivät. Pakko katsoa se tilanne paljon. No Oliko niin, se 5-1, kerro nyt se. se ne oli tuolta 92 edustus ja 5-3. Sillä on Vuorenmaa tehnyt Aleksi! yhden maalin. Tekee podia tänne. Pyhäällä. Nivalasta on sitten tehnyt Rytskov, ja Rytskov on tehnyt toisia, ja Dorotskov on tehnyt kaas. Ne on ihan paikallisia ollut. Vaikka te on ihan paikallisia haikaperäisiä, ei välttämättä ole, mutta... Jaa, ne on vahvistuksilla käynyt Haapavelle. Onpa kumma. Pitää sen tee. Haapavella on paljon vahvaa, mutta sieltä ei siltä näkö varsinkaan Volkkia vastaan, niin sieltä paljon märykkäs on ikinä kotiin lähetti. Joo. Pitäisikö meidän ottaa Tuli tuosta pelistä mieleen, niin ootko pelannut ikinä niukkaa? Oon nähnyt TikTokissa, miten sitä pelaattaa. En ole ikinä pelannut. Ei meidän kannata pelata. Otetaan Aleksi studioon ja mennään kaupunki. Mennään kaupunkiosio. Pannettaan tuosta kaupunkiosio tuosta noin. Upea paikka. Nyt on tämä kaupunkiosio. Joo, kaupunkiosio. Kaupunkiosio. Me ollaan saatu Aleksi tänne studioon. Jees, ja viimeksi oli melko nöyryyttävä kilpailu. No niin, olikin meikälä. Niin Herätti oli. paljon keskustelua se, varsinkin se muutama kysymys. Miten sen? Mä en muista yhtä. Opera ja Se meni aika nöyrryttävä. Niin olikin, totta. Siinä ei ollut jätelle paljon äijälle palanpala. No joo. Oliko se Raahe? Joo, Raahesta. Niin. Ei olutko se Alavus, vai mikä hävit? Alavus. Alavus, niin olikin, Alavus. Niin Joo, oli. kyllä. Mä voitin sen Raahen. Niin Se olikin. on 1-1. Niin onkin 1-1. Kova. Mikä meillä on tänään rankaistu? Runo. Runo. Voittaja saa päättää aiheen ja... Häviällä on semmonen No niin. pieni pari Joo. säkkästä runo. Sen näkee miten lähtee sitten. Semmonen pikku Joo. runosetti siihen. Käy mulle. Ja tänään tosiaan Iisalmi kaupunkina. Onko No niin. Iisalmies kaupunki? On. Onko Missä tuttu se paikka? on? Ei oo kyllä. Eikö ole Iisalmi tuttu paikka? Et siis kyllä mä tiedän, että semmonen on olemassa, mutta en oo varma. Mä oon En yhden tiedä, kerran. onko Oon mä käynyt. ehkä ohi ajanut Iislamista. Mä muistan joskus on niinku... On käynyt siellä pyörähtää, kun kavereitten kanssa käyttiin niinku ajelulla ja käyttiin Iislamissa pyörähtää. Eli äijällä on jonkunnäköinen haju. No ei aika vähän on hajua Joo. Iislamista. No, voidaan mennä Iisalmelle. Mennään Iisalmeen. Eli Pohjois-Savossa sijaitsee tosiaan ja lähdetään nyt tällä legendaarisella asukasluku liikenteessä. Asukasluku. Mitenhän No niin. tämä oli... Pohjois-Savossa. Joo, Okei. tämä oli paha, kun Ja tässä oli... Pake on nämä vienyt kyllä yleensä melko hyvin. Niin asukas- joo, ne on mulle asukasluvun. mennyt kyllä. Mutta enkä mä vienyt viimeksi, kun mä laittan pikkusen pienemmän. Eikö se meni pieni. nimenomaan sille, että meikä Menikö? asuu, Okei, joo. no niin. Se oli pikkusen yli. se. Joo, no niin, mulla on nyt niinku valmiina tässä. Joo, mullakin. No niin, nyt. 15 000. 7500. Paljon sanoa. 7,5. Äijä hävisi tämän skapaa ihan pommin 20 330. Oho! Joo, Onpa iso! Joo, tämän mä tiesin, että äijä hävisi tämän. Ai se on nui On iso. se. Ei ollut kyllä mitään hajua. On se, ei se mikään ihan... Me ollaan itse asiassa Iisalmi ja silloin kun mä tein niitä live-hommia.
Jaa, Niin mehän Iisalamessa ja tuolla niin semmonen kaupunkilive löytyy. Se on itse asiassa ihan huikia se. Niin, me aina katsottiin Iisalamen liveä siellä. Siellä on niinku... Iisalamin live. Iisalamin live. Aika Löytyy kova. varmaan vieläkin. YouTubesta löytyy Iisalamin live. Mä katon sen tähän vaiheeseen äkkiä, koska siinä on ihan huikia se musiikki. Lohja-live oli toinen, mitä katsottiin. Joo. Ja siellä vaan kamera pyörii näin. Mutta Iisalamin livessä oli musaat siinä taustalla. Näyttääkö ne niinku sitä kaupunkia? Joo, vai? ja se, voin sanoa, että se musa, mikä siinä soi siinä, on täällä vieläkin on. Jos tässä soi sama musa kuin silloin, niin... Joo. Tää soi siinä, tää niinku houkuttelee. Kunnon hissimusiikki. On. Tää niinku välttämättä houkuttelee. Hissi ja Jopa tommonen vähän jonotusmusiikki. surullinen Siis musiikki. nimenomaan, ja tuommoinen pyörii, tää on live. Tuohan on valtavan kokoinen kaupunki. Se pyörii tuo live. On se yllättävän iso. Oo. Tätä me aina katsottiin, mutta tämä musa, kun tähän soittikat kahta. Mitenhän ne Iislammi? Varsinkin kun semmonen syksyinen okkeen satteinen keli ja noniin. Nyt on niinku musat on valittu niinku kohille. Mahdollisimman masentava. Että ei halua varmastikaan tulla käymään. Jep. Tuota me katsottiin ihan liveissä. Joo. 2 tuntia aina Iisalmi-live ja tunti Lohja-live. Lohja-livessä ei ole sitä musiikki, niin tuota oli parempi kahtu. On teillä ollut kyllä livet. On. Mennäänkö kilpailuun? Mennään. Mutta jatketaan. 1-0 Joo. Rikulle. Elikkä ensimmäinen henkilö, tämmönen kuin Mikko Hakkarainen. Mikko Hakkarainen. Tää on se leiki. Onko valmiina? Joo. 1, 2, 3. Poliitikko. Lääkäri. Jääkiekkoili. Mä meinasin, kun mä että Hakkarainen, että se on jääkiekko lääkäri, kato. Hakkarainen on, niitä on niitä hierojia nuuta, niin niitä on hakkari. Sieltä lähi hakemaan vähän, mutta meina, olisi tarvitse ottaa No joo, no niin. No, urheilija. Semmoista ei lasketa. Me vähän laajennut. No sulla oli Niin. sama se joku viimeksi. Oopperalla ole. Niin. Niin. Se on artisti. Ei täällä. ole, No niin, ei siihen ole. ei mennä tällä kertaa. Ei ole, se ei Joo ole. niin. No niin, seuraava. Sitten Esko Hukkanen. Esko Hukkanen. No niin. Joo. NYT nyt. Suunnittelija. Näytteli. Ai. Runoilija näyttelijä. No ei lähellekään. ei. Äijä painaa kohta runua tässä. No niin. Jaakko Teppo. Joo. No niin, NYT nyt. Kansantaiteilija, koomikko ja säveltäjä ja sanoittaja ja mitä kaikkea niitä on. Muusikko. Niin, no, No mutta se on myös koomikko. No on se on myös kyllä, sitäkin se on kyllä niinku... Kyllä mä tiedän mitä Jaakko Teppo No mutta tuosta ei tekee. tullut, tuosta ei joko tullut, no niin mäkin tiedän tasan tarkkaan. No mitä anyway, Jaakko- meni tasan Se tuo. meni tasaan. Soit, että kumpikaan ei saanut siitä vaikka oikein, Joo. mutta sen Joo. kumpikin nyt tiedät. No yhdellä Kyllä johan se on anyway. niinku se, että Jaakko Teppo pitää tietää No kyllä. pitää. Elikkä 1-0 vielä. Jukka-Pekka Kauhanen. Jukka-Pekka tuttu Kauhanen. Jukka-Pekka. Mun yksi kummi on Jukka-Pekka, mutta se ei Olisiko ole se se? Kauhanen. Onko se ammatti? Äännyt nyt kummi. Ja piste siellä. No niin, joko lähtee. Joo, NYT. Äänetään nyt artisti. Näyttelijä. Ravio-ohjastaja. Ai. Joo. Ei oo ravit, ei oo niin tuttuja. Ei oo eteen. yhtään kyllä. Vaikka hevostallin virissä asunkin. Lähettäpä ravveihin joskus. Itse asiassa siinä on muuten semmonen, mikä pitäisi käydä. Ja Niin. keskiviikko ihan on verimossa ramit. Niin ja se otetaan saman tien sen risteily. Raviriste. Siellä varsin, mutta se voi olla, että se on melkoinen... Se on melkoinen selviytymisleiri. Ei sinne kato. Jakso äänitetään raveissa Jep. seuraava. Ottaa vitamiinit mukaan. Ja... Jep. Sitten Sami Kauhanen. Sami Kauhanen. Kuka se toinen Kauhanen oli? Se oli... Tuomas. Eikö se Jukka-Pekka Kauhanen? Joo, äsken oli myös Kauhanen. Niin. Jukka-Pekka. Tämä täytyy olla nyt niin... No niin, No. 1, 2, 3. Ravi Artisti. ohjastaja. Urheiluvaikuttaja ja Suomen jääkiekkoliiton toimitusjohtaja. Okei. Tämänhetkinen. No sitä tarkkaa tietoa ei ole, onko se tämänhetkinen, mutta on ollut. Okei. Siis meillä on 0. No okei, Jaakko Teppo oikein. Kaikki muut Niin, mutta eihän mä tiedä, eihän urheilun Kalehan on päällikkö sitä No päällikkö. Kale ei pitää myös tietää. Kalehan on tää on urheilu, mikä se on, jääkiekkojen liiton johtaja. Niin, Kyllä se yksi ainut on ja se on Kale. kyllä. Sitten Teuvo Länsivuori. Teuvo Länsivuori, no 1, 2, 3, kirjailija. Näyttelijä. Ratamoottori, pyöräilijä. Ei tiedä kyllä, nyt on Ei, vähän, nyt on kyllä vaikea. Nyt on huono Pisteet taso. hukassa Nyt on tulee huono nyt. taso. Oo. No niin, sitten Rene Rinnekangas. No niin, nyt Lumilautali. lumilautali. Juu, Sieltä tuli. pisteet. Meikä edelleen yhdellä johtaa. Joo. 2-1. Sitten Keke Roosberg. Nyt Formula. F1. Joo, kyllä.
ja Suomen ensimmäinen maailmanmestari formuloissa. 86. Ilkka Vaarasuo. Ilkka Vaarasuo. N-Y-T nyt kansanedustaja. Jääkiekkoilija. Ei paska. Ei, Ja vaan rupeaa ärsyttää nyt, tämä peli. no nyt kyllä on, nyt ei lähde kyllä Ei. No sitten Eino Säisä. Säisää ei. Sä ei, no niin. Tää on joku kansantaiteilija kyllä. Tämä mä tiedän. Tiedät. Joo, tii. No niin. Varma tieto. No niin, N-Y-T nyt. Artisti. Yleisurheilija. Kirjailija. Päiri. Siitä se varma tieto. Hyvä Riku. Nää kuulosti niin, että olisi ollut tuo yleisurheilija. No niin, sitten Tuija Pehkonen. No niin, onko valmiina? Joo. N-Y-T nyt radiojuontaja. Juu, toimittaja ja juontaja. On aika, nyt on kirjassa niinkö piste. Oh, Ei edes tuurikään. Jee. 3-2, kun se Ei ole tällä yhtään semmoista, mitä toinen tietää toinen. Ei. Niin 3-2, eikö? Joo. Joo, Riku johtaa yhdelle. Monta on vielä? 3. No Sitten niin, on no myös niin. ekstra kyssäri myös. No tuossa niin. varulla. Okei. Sitten Edwin Laine. No niin, on tieto. Ei oo tietoa. Noniin. No niin, N-Y-T nyt. Ohjaaja. Näyttelijä. Elokuvaohjaaja. Kyllä! Aika kova. Mistä tiesit? No, koska ohjannut tuon Tuntematon sotilas. Edwin Laine. Okei. Ensimmäisen No, en minäkään kato, mutta se on kyllä... Joo, mullakin nimi jäänyt jostain ja sit mieleen. aina puhuttaa, että se, vaikka nyt nykyään puhuttaa Tuntemattomasta sotilasta, kun tää on 3, niin aina se Edwin Niin. Laine on ohjaaja. Niin joo, nuista jää joo mieleen. Se on. 4-2. 4-2. Mun pitäisi ottaa molemmat. Sitten Seppo Kääriäinen. Oota vitsi. Seppo Kääriä. Ihan tuttu nimi. Eikö ookin? Ei, meikä muuten tietää tämä. Meikä ei. No niin, meikä tietää. No niin. Joo. Onko valmiina? Joo. N-Y-T nyt. Artisti. Näyttelijä. Kansanedustaja ja entinen puolustusministeri. Ai. No ei kyllä ollut tuttu sitten. Ei Kuulosti kyllä vaan tutulta. Kuulosti. Mutta mun mielestä joku Kääriäinen on, joka myös tekee biisejä se halavatun myös. pappojen, se on Kääriäinen. Tämä... En etunimeä, en kyllä En muista. mäkään. Mä olisin joskus ollut sen keikalla, oli joku koulutukset oli Iisalamissa. Niin siinä oli tuo... Niin, se, joka laulaa, tehdään niitä coveribiisejä vaikka niinku rusketusrajat, mutta laulaa Savonmurteella. Ai jaa. Näytä mulle, missä sulla on rusketusrajat. Tai vettä niinku vienttää ihan Savonmurteella. Halavatun papat. Muistaakseni halavatun pappossa Okei. se laulu. Se on niinku Kääriäinen. Tekee savoksi cover-biisejä. Niin Savoksi. aika hyvä. Mä voin laittaa tohon loppuun vielä. No, otetaan tää viimeinen Me tästä. ollaan Äijä voitti jo. Eikö oo meillä ekstra kysymys? Kyllä On mä meillä annan vielä sen verran, ekstra- että mä annan ekstra. ekstra. Okei, no niin. Sitten Karl Kollan. Mikä? Karl Kollan. Kollaan. Karl Kollan. Karl Kollan. Noniin, onko? Joo. 1, 2, 3, kansanedustaja. Businessmies. Kirjailija ja säveltäjä. Kyllä paskapeli. Oo. Tää vaihtaa formaattia oikeesti ensi jaksossa. Meikä vei, mutta anna tulla se ekstra kysymys. Joo, tää on tämmönen monivalintakysymys. Eli Iisalmen Pohjolan kadulla sijaitsee sekä Euroopan pisin, mikä, että myös maailman pienin. Pisin, mutta pienin. Eiku siis siellä sijaitsee myös Euroopan pisin joku juttu ja myös maailman pienin Joku juttu. Se ei ole, onko se sama juttu? Ei Mä ole. ajattelin, se olisi ollut jonkun muna. Eli vaihtoehdot A. Silta ja kirjasto. B. Koivukuja ja ravintola. C. Hiekkaranta ja kahvila. D. Kivimuuri ja museo. Mä... No ei ainakaan viimeisiä. Se on, no ei se, ota pisiä. Pisin ja pieni. Ei oo sillä... ei saa kyllä ääneen miettiä. Mulla on vastaus. Mä sanon se... Mä en muista sitä kirjainta, mutta se koivukuja ja... Juu, ravintola. Mä sen kahvilla. Joo, koivukuja ja ravintola. Ai, äijä kiri sieltä. Pääsi yhden päähän. Ei Äijä. paljon lohuta. 4-3. Se artisti oli Jorma Kääriäinen, mutta tämä ei ole se. Niin Tämähän oli, on niinku, okei. sehän on niinku, eikö se ole Agentsissa oli Jorma Kääriäinen. Jorma Kääriäinen Agents. Sillä on näitä, vaikka, no on näitä vanhoja klassikoita.
Mutta mikä se oli se ei se on halavatun papaat sitten. Pakko kahtua tästä halavatun papaat. Se taisi ehkä olla Iisalmasta sekin. Halavatun papaat. Eikö halavatun papaathan näillä, eikö näillä ole, eikö halavatun pappollahan näitä, niillä on näitä, no en mä nyt muista, se oli joku Kääriäinen se oli. Mitä niillä on niillä halavatun pappoilla? No eikö niillä on niitä kaikkia, nehän on ne, no tuossa äsken niitä oli, mutta pakko. En minä niitä tiedä kyllä. Kääriäinen. Ei Jorma, vaan se Savokset tekee niitä kaikkia biisejä. Se on Jamppa Kääriäinen. Jamppa Kääriäinen. Jamppa Kääriäinen, tällä on näitä kaikkia. Mä palautan tosta vaikka silloin niinku se laitetaan käyrä nyt kunnolla nousemaan, niin käärä nousemaan. Tosta nopea. Koitan vientää kankee, voi rakkaani nyt ei saa lannistua. Tätä oli se mitä mä hain, mutta Jorma aika hyvä konsepti kyllä. On. Ja tommosia harvoin on nykyään. Jep, mutta ei tuo halavaton papposa tai tuu. No nyt lähde siihen sanomaan vaikka tajuuta enkä jaata. Joo. Voi olla ihan väärässä. Pake runo tähän loppuun, niin lopetellaan. Sun piti keksiä joku aihe. No vajaa Iisalamista. Salami ei oo niin kuin pizzassa salami, vaan on mieleeni halavi ja mennään kotiin. Se on märykkäs. Tämä tästä lähettää nimittäin märykkäs kotiin, että mä olin niin kiusallinen tää loppuun. Tää oli, ei ikinä enää tätä. Onko ketään uutta juontajia, olisiko tähän näin? Jos on, niin saa laittaa viestiä. Mulle voi laittaa hakemukset suoraan. Suoraan Aleksille hakemukset. Niin. Aleksia voi siitä pompata siihen. Niin. Ei mitään, hei tämä oli tässä. Moro, Kiitos moro. kaikille, hyvä moi. Moro. Mä rynkaan kotiin, mä huudan taivaille, koko maailma painaa mut matkaa tee. Mä rynkaan kotiin, itkien mä meen, ei pysähdy tää sydän ennen kuin on perillä.